Ja tervetuloa tänne Leffahullu YouTube-liveen. Ja siellähän on Panda. Morjesta Panda, kuuluuko, näkyykö, onko kaikki ok? Tuleeko se ääni tästä vai jostain muusta kaiuttimesta, anteeksi mikrofonista. Eli kuuluu ja näkyy, mahtavaa. Eli tänään pitkäperjantaina meillä on aiheena vuoden 1985 leffat. Ja syy tälle on se, että meikäläinen täytti juuri 40 vuotta ja siksi päätin, että on hyvä ottaa aiheeksi meikäläisen syntymävuoden eli 85 elokuvat. Eli meikäläinen vähän puhuu tästä legendaarisen kovasta leffavuodesta ja käy vähän läpi sen vuoden leffoja, niin omia suosikkeja kuin vähän muita, mitä on tullut. Ja sieltä saa ehdottomasti kommentoida, mitä leffoja itse pidät suosikkeina vuodelta 85 tai mitä olette nähnyt ja niin poispäin. Ja luonnollisesti puhetta myös kaikenlaista muuhun leffoihin ja sarjoihin liittyvästä kuin pelkästään 85 leffoista. Eli totta kai vähän uudempaa, käydään vähän vaikka läpi, mitä meikäläinen on viime aikoina katsellut leffoja, sarjoja ja sitten mitä ehkä leffateattereissa on porukka käynyt katsoa sitä, mitä porukka on muuten vaan katsonut, tai ihan kaiken näköistä muutakin juttelua kuin leffoista ja sarjoista. Leffafriikki, onnea, kiitos, mahtavaa, että olet mukana. JK, iltaa ja hyvät pääsiäiset, iltaa ja kuin myös hyvät pääsiäiset, mahtavaa, JK on mukana. Hynde, onnea 40V, kiitos. Sitä on pahasti vanhennuttu jälleen kerran. Johnny the Joker, hyvää pääsiäistä vaan kaikille ja paljon onnea. Hyvät pääsiäiset sinnekin ja kiitos. Elokuvan herrat, iltaa. Pandalta, Klaara Posk. Näin hienolla ruotsin taidollani lausuttuna. Ja tosiaan täytyy mainita, että laittakaa peukkua, jos pidätte kanavatilaukseen, jos ette ole kanavaa tilannut, ja totta kai sitten myös YouTube-kanavan jäseneksi voi liittyä. Leffahullu-kanavat jäsenet saavat sitten aina jotain hyvyyksiä, näkevät ennakkoon esimerkiksi videoita ja sitten sieltä saa mahdollisesti jotain pientä kilpailua lähiaikoina. Mulla on jäänyt niin noin aiemmatkin kilpailut arpomatta, mutta se tapahtuu tässä hyvin lähiaikoina, kunhan vaan saan sen tehtyä. Kanavan jäseninä tällä hetkellä Frostbiten, Sauli Tolonen, Haavevi, Duracell, Pani ja Jyrvinen. Mahtavaa teille kaikille. Te olette kanavan jäsen ja siitä sitten tosiaan tulee aina pikkusen rahaa tähänkin suuntaan, kun on kanavan jäsen. Yhtä lailla, jos laittaa supertykkäystä, superkommentteja, niin niistä sitten tulee pientä rahaa tänne meikäläisen suuntaan. Ja kuten sanoin, niin sitten kun YouTubelta rahaa tänne päin tulee, niin jotain leffa-aiheesta ostan. Ensimmäiset pienet rahat YouTubelta jo tuli, koska mainokset on kanavalla nyt myös päällä, niin sieltä ehdottomasti lähiaikoina koitan lähteä leffan ostelureissulle ja niistä sitten tietenkin kanavalle videota. Elokuvan herra, onko Nikke nähnyt sitä Lumikki-leffaa, tätä uutta Disneyn live actionia? Ei, en ole nähnyt sitä. Panda, Nikke on masseissa, olisinkin. Ei kaupan alalla työskentelevällä ja perheellisellä, niin se, että YouTubelta tulee jotain muutama 10 €, niin ei sitä ihan vielä masseissa niillä olla. Kyllä rahaa palaa enemmän kuin sitä ehtii tulemaan, mutta kiva, jos ajattelet näin. Joo, ja tosiaan
vuoden 85 leffoista siis puhutaan ja haluan ehdottomasti kuulla, mitkä on teidän suosikkileffat noista vuoden 1985 leffoista tai mitä teille tulee ensimmäisenä mieleen leffavuodesta 1985. Toki myös muutakin voidaan puhua kuin pelkästään leffavuodesta, esimerkiksi musiikkivuosi, pelivuosi. Silloinhan julkaistiin ensimmäinen Super Mario Bros. Peli esimerkiksi. Elokuvan herra, onko Nikke katsonut Steven Seagal-elokuvia? Joo, olemme joskus joitain katsellut. Panda ei mikään leffa, koska en ole nähnyt niitä. Niin, Panda ei tunnetusti leffoja ole katsellut. Paitsi Marvel-leffoja. Leffoja nekin, hei. Hynde, 85 vuoden parhaat. Rocky 4, Back to the Future ja Commando. No, eihän sitä parane kiistää. Aika lailla Rocky 4. Ehkä se paras Rocky-elokuva. Back to the Future, todella mahtava elokuva. Ja myöskin ehkä se trilogian paras osa. Ja Commando ehkä yksi niistä parhaista arska-leffoista, mitä on tullut. Toki siellä on paljon muitakin kovia arska-leffoja. Hänellä kuitenkin tullut uran aikana niin monta hyvää elokuvaa, että vaikea aina ajatella, että mikä niistä ehkä on se paras, mutta Commando 1 niistä kovimmista. Nähnyt monet kerrat ja osaa aika vuorosanatkin osittain ulkoa. Grindelorian iltaa. Mahtavaa, että Grinde on mukana. Panda siellä jo. Grinde menikö Hermot Rivalsin? Ja siellä Grinde taas Marvel Rivalsia pelannut. Totta kai varmaan Pandakin, kuten aina. Jonetskus 3 Brasil äkkiseltään listaa katsottuna eniten minun makuun. Brasilin mä oon nähnyt joskus nuorena, niin nuorena, että mä en oikein ymmärtänyt sen elokuvan hienoutta, mutta luulenpa, että uudelle katsottuna se voisi toimia paremmin. Elokuvaherra poisti justiinsa viestin, ehti lukemaan. Jyrvinen, hyvää iltaa. Jyrvinen, mahtavaa, että olet messissä ja mahtavaa, että olet kanavan jäsenet. Kiitos Jyrvinen siitä. Grindelorian, joo, Moon Haunts Me, no niin, tietenkin se on usein meitä kaikkia vaanimassa siellä. J-Artist, pakojuna ja paluu tulevaisuuteen. Hienoa, että olet J-Artist mukana. Pakojuna, mä en ole varmaan nähnyt ikinä, mutta paluu tulevaisuuteen ehdottomasti on yksi kovimpia. Panda Maximoff jälleen on sitä hiukan pelattu. Hynde, Brasil on kyllä hyvä Killiam-leffa. Joo, sitä on aina kehuttu. Mä en oikeastaan muista hirveästi siitä, koska siis siitä on varmaan 20 vuotta vähintään, kun mä sen näin. Silloin joskus niin kuin just siinä, sanotaan, että olin 20 tai voi olla, että olin jopa alle, kun olen sen nähnyt, niin ei ole mitään muistikuvaa siitä. Olisiko kasarinuorena, voin kysyä, onko kukaan nähnyt 1985 leffoja tuoreeltaan teattereissa, kuten minä? No, koska olen syntynyt vuonna 1985, niin en ole nähnyt niitä leffoja tuoreeltaan silloin, koska olen vähän nuori siihen. Elokuvan herra, onko Nikke nähnyt sitä, että Crow-leffaa vuodelta 2024? Kyllä olen. Siitä on itse asiassa kanavalla myös arvostelu. Se tuli Prime-videoon, josta sen katselin ja samalla ton Borderlands-leffan ja tein siitä semmoisen yhteisarvostelun. Tai siis arvostelun molemmat erikseen, mutta ne on siinä samassa arvostelussa.
Sieltä voi kurkata meikäläisen miettiä, että ei kauhean erikoinen leffa, mutta kyllä siellä ihan viihdyttäviä asioita myös oli. Matti, no niin, nyt on kaikki aikojen leffavuosi. Hyvä vuosi syntyä. Kiitos Matti. Tiesin, että Matti arvostaa tätä loistavaa leffavuotta. Mikäs, onko Matilla joku ihan ylitse muiden suosikkileffa 85 vuodelta vai onko liian monta, että osaisi sanoa? Entä ne parhaat ehkä? Tuommoinen top 3, top 5, jos osaa heittää. Se on tosi vaikeaa, koska siinä vuonna tuli paljon hyviä leffoja. Panda Martta täällä kysyy, että ootko Nikke nähnyt Vajaana 2 leffaa? Sanon Martalle terveisiä, että kyllä leffateatterissa tuli Vajaana 2 käytyä katsomassa ja on se meillä kotona varmaan pari kertaa ainakin tuossa pyörinyt, että joo, oon mä sen nähnyt. En ehkä kotona 2 kertaa kokonaan on nähnyt, mutta joo siis meillä se on tosiaan pyörinyt useamman kerran, koska meidän vanhempi likka, 8-vuotias siis, on tosi iso Vaiana-fani. Oisko, no jos totta puhutaan, 85 tuli todella paljon hyviä leffoja, no niin tuli. Sieltä tuli Mad Max, Thunderdomea, Rocky 4, Rambo 2, Goonies, 007 Kuoleman katse, Commando Breakfast Clubia, Out of Africa, Poliisiopisto 2, Back to the Futurea, sitten tuli Spice Like Usia ja Color Purple ja Nightmare on Elm Street 2 ja Perjantai 13. sai 5. osan ja oli Scorsesen Illasta aamuun leffa, vaikka nyt en siitä niin hirveästi välitäkään, ja Legendaarista todistajaa Amadeusta, ja kotimaisista tietenkin Rauni Molberin Tuntematon sotilas Uno Epsaniassa ja näin poispäin, että kyllähän sillä tosiaan on ollut yhtä sun toista elokuvaa, ja aika paljon niistä on nähty jo tässä kohtaa. Matti sanoi, että Rambo 2, Rocky 4, Paluu tulevaisuuteen, Commando tuossa parhaat. Nuo kaikki löytyy omalta kaikkien aikojen top 15 listalta. No niin, sehän onkin kovaa sitten. Kovia leffoja kaikki. Rambo 2 mä muistan vähiten, koska sitä mä en ole niin hirveän monta kertaa nähnyt. No toki mä tämän Rocky, sanotaan, että Paluu tulevaisuuteen ja Commando on nähty niin monet 10 kerrat varmaan, etten osaa edes sanoa kuinka monet kerrat. Mutta en mä kyllä kumpaakaan varmaan laittaisi itselle top 15. Mutta siis kyllä se jonkunlaisella top-listolla ehdottomasti löytyy. Esimerkiksi varmaan niin vuoden 85 leffojen parhaimmiston joukossa nyt ainakin. Panda, otatko Nikke innolla Thunderbolts-leffa? Odotan, että sanan otatko. Kyllähän sitä tulee odotettua, koska Marvel-leffa. Siihenhän ei ole enää kauan aikaan. Se on tuommoinen 1,5 viikkoa, kun se sieltä tulee. Ja kyllä mä ajattelin tässä katsomassa. Sehän tulee hienosti meillä täällä se 35. Eli jotkut varmasti juhlii vappua riahakkaasti. Meikäläinen ajatteli mennä riahakkaasti elokuviin vähän Marvel-leffaa katsomaan. Onko Nikke nähnyt Steven Seagal Nico About the Love-leffaa? En nyt ainakaan heti muista, että olisin nähnyt. Täytyy äkkiä katsoa IMDb:stä, koska en nyt ihan äkkiseltään muista ainakaan Niko-leffaa nähneeni. Luulen ainakin, että en ole nähnyt. Ootko Nikke nähnyt vielä Minecraft-leffaa?
En ole nähnyt vieläkään Minecraft-leffaa. Meillä tässä just mietittiin vähän lasten kanssa, että mennäänkös katsomaan sitä nyt pääsiäisenä. Heitä toki pyydettiin tätä leffaa myös katsomaan, mutta se jäi epäselväksi, että kenen kanssa he lopulta menevät katsomaan tätä leffaa. Niin se on vähän auki vielä. 85 myös Bond-leffa Kuoleman katse ja mainio Duran Duranin tunnari. Kyllä, Kuoleman katse, ikoninen Bond-leffa, View to a Kill. Siinähän oli legendaarisesti myös nyt iskee muistikatkos siis tämä Nonni, nyt unohtuu näyttelijöiden nimetkin. Christopher Walkeni pahiksena ja hyvin jäänyt mieleen se hänen hahmonsa siitä leffasta, vaikka juuri unohdin näyttelijän nimen. Matti, tässä oma hämärä muistikuva vuoden 85 elokuvateatterikokemuksesta. Ihmemaa Oz, missä näytöksessä esitettiin Arkajalla traileri. Oli aivan hemmetin pelottava. Sain painajaisia tuosta trailerista. No, Kuunissi voi olla vähän semmoinen, että se semmoista aiheuttaa hyvin nuorelle ihmiselle. Oliko Matti kuinka vanha 85? Olitko 5 vai vanhempi? Olemme joskus puhuttu, mutta muisti ei nyt riitä taas tällaiseen. Olisiko muun muassa nämä näin teatterissa 85 Vihreän timantin metsästys, legendaarinen elokuva. Mietin, että oliko Vihreän timantin metsästys meillä myöhemmin. Koska mä muistelisin, että se on 84 elokuva. Meille se on tullut vuotta myöhemmin. No joo, siihen aikaan tuli aina vähän myöhemmin, tai niin kuin meille tuli seuraavan vuoden puolella. Terminator ja sama juttu, se oli 84 leffa. Päättymätön tarina, Dune, Gremlins, 07 Kuolemankatse, Poliisiopisto 2, Rambo 2, Mad Max 3, Uno Epsaniassa. Siinähän on legendaarisia leffoja vaikka ja kuinka. Elokuvaherra kyselee, menekö Nikki katsomaan Ballerina-leffan elokuvia? Kyllä mä vähän ajattelin, sen verran iso John Wick-leffojen fani, että kyllä mä ajattelin, että Ballerinakin pitää mennä katsomaan. Mä yritän kysellä kaveria mukaan silloin, koska kaveri on myös iso John Wick-leffojen fani. Mä ainakin oletan, että häntä kiinnostaa myös tämä Ballerina mennä katsomaan. Jyrvinen, just katoin listan, mitä tuona vuonna tuli, niin kyllä sieltä löytyy leffoja, mitä olen nähnyt. Hyvä. Muun muassa Rambo 2, Poliisiopisto 2, Paluu tulevaisuuteen ja noita spedekomedioita. Kyllä. Panda, mikä toi Lego tuolla sun hyllyllä on? Riippuu vähän mikä Lego. Tässä on tämmönen, tässä on nyt useampi hahmo pistetty, tämmönen Marvel Lego-auto. Täällähän kuuluu oikeastaan Spider-Man Vulture. Meninkään nyt on siinä vaan lisänä, mutta oli tämmönen joku Spider-Man Lego, missä Vulture, Korppikotka aikoo ryöstää mun timantin kuljetusauton. Sitten mulla on tietty täällä tää iso jakkamies-setti. Sitten täältä löytyy tämmönen Guardians of the Galaxy-setti. Ja sitten vielä täältä löytyy yksi Iron Man. Olikohan siinä kaikki Legot? Tietty tuolla on toi
Oikein takan piilostui iso Groot myöskin. Matti, 7 vuotta. No niin. Sehän on sitten semmoinen, että kyllä on saattanut vähän toi Goonissi silloin jännityttää. Ja mä hittelen Goonissin eka kertaa varmaan ihan muutama vuosi sitten vasta. Mä en ainakaan usko, että mä olin sitä ennen nähnyt, ellei sitten jotain osia nuoruudessa tai jotain. Mut suht tuore katselukokemus meikäläisellä. Moi. Moi. Episodi teki uutisen, että Jenkeissä ilmeisesti puukotettiin pari aikuista Minecraft-leffan jälkeen, koska he olivat menneet valittamaan nuorisolle huonosta käytöksestä meemien takia. Okei. Selvä. Se on aikaan mielenkiintoista, jos näin on. Ja sitten pitää kysyä samaa, mitä mä varmaan viimeksi kysyin Moilta, joka taisi olla silloin Moi nimimerkillä, niin onko se meidän tuttu Gamerboy, jota ei ole aikoihin näkynytkään täällä YouTuben puolella? Vai onko Moi kenties joku toinen vaan, joka tykkää kommentoida? Aina mukavaa kuitenkin, että kommentoidaan. No niin, kiitos. Ole hyvä, Panda, jos puhut tuosta leikoista. Kimmo Vaintala. Oikein mahtavaa, hyvää pääsiäistä viikonloppua sekä oikein hyvää mahtavaa perjantai-iltaa. Kiitos myös sinne. Tässä tosiaan puhutaan vähän vuoden 85 leffoista meikäläisen synttäreiden kunniaksi, kun tuli se 40 nyt täyteen ja 85 vuonna siis synnyttyi, joten siksi ajattelin ottaa vuoden 85 leffat aiheeksi. Veljenpoika kävi tuossa käymässä tänään, koska meidän Sälli ja sitten meidän nuorella likalla oli synttärit, eli Sälli täytti 11 ja meidän nuorempi likka sitten 1 vuotta, niin olivat sukulaiset sitten kylässä tänään ja siinä veljenpoika kyseli, että meinaatko pääsiäisliveä tehdä, ja sanoin, että liveä siis ajattelin tehdä, puhua vuoden 85 leffoista. Pääsiäisaiheisista leffoista en ajatellut tässä niin kuin listata, mutta se on hyvä kysyä, että mitä te olette mieltä pääsiäisaiheisista elokuvista näin, kun nyt pääsiäinen on, eli mitä teille tulee mieleen pääsiäisaiheisista leffoista? Itselle tulee aina mieleen Scorsesen Kristuksen viimeinen kiusauselokuva, jossa tein viime pääsiäisenä arvostelun, tai sitten Mel Gibsonin Passion of the Christ-elokuvat. Ne on ne ensimmäiset varmaan, mitä tulee pääsiäisestä mieleen elokuvista. Molemmat varsin toimivia leffoja. Toki Passion of the Christia en ole vuosikausiin nähnyt, kun Scorsesen Kristuksen viimeinen kiusaus katsoin viime vuonna. Se on kyllä mestarillinen elokuva, niin kuin Scorsesella aika monet on. Tästä tulee pitkä perjantailta. Ei, voi olla. Paha ehkä myös lauantai-aamu, yö tai jotain. Kiitti, ole hyvä. Bileet, ja joo, bileet kyllä. Hei, oikein isot 40V-onnittelut. Kiitos. Mistä leffoista tällä kertaa puhutaan? Niin siis kaikenlaisista vuoden 85 elokuvista, mitä sinä vuonna on tullut elokuvateatteriin, koska 85 on legendaarisen kova leffavuosi. Tulipaluu tulevaisuuteen ja Rocky 4, Rambo 2, Goonies ja Breakfast Clubia ja niin poispäin. Ja siellä on kovia leffoja paljon tullut, niin vähän niistä ja tosiaan sitten näistä pääsiäisaiheisista elokuvista. Mitä teille tulee mieleen pääsiäisaiheisista leffoista? Mä tiedän yhden leffan, jossa se on se pupu, mutta en muista sen leffan nimeä. Lastenleffa, animaatio siis. Joo, mä tiedän. Onko se leffa joku Easter Bunny tai joku vastaava? En ole sitä
muista, että oliko se sen niminen. Ää, Passion of the Christ 2 tulossa. Kuvaukset taitaa alkaa kesällä Italiassa. Joo, niin kuulemma on tulossa. Tästä nyt on kauan huhuttu, että se tulee. Mel Gibson on ollut vähän Hollywoodissa ei niin hyvässä valossa viime vuosien saatossa, joten tätä leffaa on kauan odoteltu, mutta tosiaan jossain luki jo, että se olisi tarkoitus aloittaa kuvaukset nyt tänä vuonna, ja Jim Caviezel palaa Jeesuksen rooliin siinä, ja saas nähdä, kun se leffa on tullut ulos, niin lähtevätkö he sitten ehkä vihdoin tekemään sitä Tappava ase 5, mikä piti tehdä jo Richard Donnerin elossa ollessa, mutta sitten kun ohjaaja menehtyi, niin se jäi vähän roikkumaan, ja jossain vaiheessa Gibson sanoi, että aikoo sen ohjata, mutta siitä ei ole kuulunut mitään. Älä unohda Commando, en. Jos unohdin, anteeksi Matti, en unohda Commandoa. Itse en oikein tiedä mitään pääsiäisleffoja. Joo, paljon Jeesus-aiheisia leffoja on, mä en vaan muista muuta kuin noiden 2 nimen niin kuin ulkoa. Aina musta tuntuu, että telkkarissa tulee joku uusi Jeesus-aiheinen elokuva pääsiäisenä. Tästä on vaan aina sama, mitä mä vaan ikinä muista, kun en ole nähnyt. Se leffa on Hop. Mä en ole varmaan koskaan nähnyt sitä kyllä. Mä en ainakaan muista. Eikö se ole pääsiäisleffa Hop, missä on pupu ja siinä näyttelee James Marsden 2011? Se voi olla. Tosiaan en ole nähnyt. Onko se semmoinen niin kuin esimerkiksi Sonic, että siinä on pupu, joka on tehty animaatiolla ja James Marsden sitten näyttelee siinä ihan niin kuin omana itsenään tämmöinen niin kuin live action? Vai onko se siinä vaan ääninäyttelmässä? Cake, mahtavaa, että olet mukana. Katotko aina silloin Groundhog Dayna sen Groundhog Day-leffan? En katso, koska mä oon nähnyt Groundhog Day eli päiväni murmelina elokuvan useamman kertaa, eikä mulla oikeastaan ole mitään elokuvaa tällä hetkellä, mitä mä katsoisin niin kuin tiettynä päivänä vuodesta tai uudestaan joka ainoa vuosi. Ne semmoiset, mitkä mä oon nähnyt monet kerrat, mä muistan niin monta kertaa, ja ei mulla oikeastaan ole semmoinen, kun mä yritän, aina tulee se mieleen, että okei, nyt on tää, että katsonko mä tämän leffan, mikä mä oon nähnyt 5 kertaa, niin katsonko mä sen nyt 6. kerran vai yritänkö mä katsoa jotain, mitä mä en ole ikinä nähnyt, ja se dilemma on välillä semmoinen, että mä yritän, että mä näkisin myös välillä niitä uudempiakin leffoja, eikä aina niitä vanhoja uudestaan ja uudestaan. Kiitos Jyrvinen. Jyrvisellä on aina hyvä kiittää, kyllä. Kyllä siitä on ollut uutisia episodin Muropaketti-sivuilla tuossa Tappava ase 5 leffasta. Niin on, mutta ei sitä ole vieläkään varmistunut, että niin kuin, onko se nyt sit oikeasti tulossa, koska sitähän ei ole kai tarpeeksi pitkällä, tai niin kuin, että onko se tullut, onko se käsikirjoitus valmis siihen leffaan, tai on, niin kuin, koska kuvaukset alkaa, siitä on paljon ollut huhuja, että se tulee, mutta vieläkään ei kai ole varmistunut, että se on tulossa. Eikö se olisi hyvä saada esim. Deadpool pääsiäisspesiaalijakso, kuten joulu Guardians, todellakin olisi jotain, ehkä vähän häiriintynyttä pääsiäispupu ja Jeesus-läppää, totta kai olisi. Ja jokaiselle eri tommoselle seasonille Deadpool Special Presentation, eli pääsiäistä, joulua, uutta vuotta, Halloweenia, juhannusta, Deadpool juhlii Suomen juhannusta ja hyvin suomalaisessa meiningissä saunoten ja kokkua ja vihtaa ja kaljaa. No joo. Just sellainen leffa se on. Joo, en ole varmaan koskaan nähnyt sitä. Mulla on vähän sama juttu kans. Mites lasketaanko noita leffat pääsiäisleffoiksi? No kaipa noidatkin on pääsiäisiin liittyvää, niin kyllä kai lasketaan.
Öö, eli pandan suosikki luonnollisesti Hakata All Along, eikös vaan, kun kerran noidista puhutaan. Hirveän varma siitä, niin. Eli pitää katsoa vähän päässä. Oli nopeampi. Haha, kyllä, niin pitää. Ei muuta kuin pyörimään. Taas kerran. Mhm. Joo, tää Noidat-elokuva. Onko se leffan nimi ihan vaan Noidat? Öö, se Witches of Eastwick. Joo. Legendaarinen Jack Nicholson, Cher, Susan Sarandon, Michelle Pfeiffer. Siinä on hyvä noita-aiheinen leffa. Ja sit siskoni on noita ja vaimoni on noita sarjat pyörimään. Nicolas Cagein musta noita siihen perään eli tää Season of the Witch ja sitten nyt onkin paha. Nyt mulla ei tule yhtään mieleen, mikä se on se. No tietenkin toi Eckersin elokuva The Witch, se siihen perään pyörimään ja Sabrina Teininoita ja mikäs se sitten on se mikä se on se Disneyn mistä tuli jatko-osakin. Tää mikä se elokuva on? Hokkus Pokkus. Se pyörimään ja Wicedissä on noita aiheista. Tuli just katsottua, se on Wicked Part 1. Doctor Strange and Multiverse of Madness, tai mikä tahansa, missä on Wanda Maximoff, koska kai ne on kaikki noita aiheisia. Ja niin, onko muita semmoisia noita aiheisia leffoja, mitä tulee mieleen? Mistä leffoja sulta löytyy leffahyllystä? Mitä multa löytyy ihan laidasta laitaan? Mulla on lähes 4500 leffaa hyllyssä. Tässä takana näkyy vaan Marvel-sarjakuvat, koska tässä tulee usein nauhoitettu myös Marvel Podcast Suomi-jaksoja, niin ne on tässä takana. Ja itse asiassa leffat on tällä hetkellä pakattu banaanilaatikoihin, koska meillä on kuukauden päästä muutto. Muutetaan pikkusen isompaan kämppään, niin leffahuoneesta pakkasin ne banaanilaatikoihin tai no en ole ihan kokonaan, siellä on vielä vähän kesken, mutta jotta mä sain nyt banaanilaatikoihin sinne leffahuoneeseen, eli vaatehuoneeseen säilöön siksi aikaan, että meillä se muutto on, mutta siellä sitten leffat on odottamassa. Mutta kaiken näköistä löytyy ihan laidasta laitaan. Mä tykkään joka genrestä on paljon hyviä leffoja. Mulla on varmaan 1000-2000 leffaa hyllyssä, mitä mä en olisi nähnyt, niin en osaisi aina sanoa, että on kaikki hyviä. Angelina Jolie näyttelee kans joku semmoisessa, ei noita leffa, mutta Maleficentti, jos meinasit. Siinähän nyt ainakin on eräänlainen noita. Tarvitko muuttoapua? Kyllä, panda. Kyllä tarviin. Tuutko auttamaan? Saat kantaa paljon laatikoita. No en mä kyllä tiedä. Pandaa mä en ehkä luota. No toi on kyllä ehkä, antaa olla panda. Antaa olla. Mä tiedän, sä yrität viedä kaiken. Ei onnistu. Janne Laakso, mahtavaa Janne, että olet mukana. Paluu tulevaisuuteen. Uno Epsaniassa, 07 Kuoleman katse. Kaikki 3 olen katsonut leffateatterissa.
Kuoleman katseen kävin katsomassa 15-vuotiaana. Ainoa teattereissa alaikäisenä katsottu leffa. Siis ylipäätään alaikäisenä katsottu leffa. Eikö teillä päin ollut elokuvateatteria vai muuten ei niin kuin tullut katsottua? Vai meinaatko, että oliko kuolemankatseessa isompi ikäraja ja katsoit sen alaikäisenä? Sitäkö meinaat? Okei, hei. Onnea tosi paljon sekä tsemppiä muuttohommiin sekä uuteen kotiin. Hei, kiitos vaan, kiitos vaan. Joonas Saarinen, mahtavaa, että olet mukana. Hyvää syntymäpäivää, kiitos, kiitos. Kiitos, kiitos. Se syntymäpäivä meni jo. Tämä live on hieman myöhässä, koska silloin oli pientä nuhaa tuossa päällä sen verran, että ajattelin, että ääni ei kunnolla kanna höpöttelyyn, mutta kiitos silti. Juu, sitä tarkoitin. Voi olla, että ne sarjakuva- ja leffalaatikot eksyy mun luokse. Niin, panda. Unohdetaan tää homma sitten kuitenkin. Toki et sä sitä yhdellä keikalla saa mahtumaan sun autoon, jos et sä jotain hiton... Et sais pakettiauton mahtumaan. Et sais pakettiauton mahtumaan leffoi. Kyllä vaatii sit jo kuorma-auto, että saat leffat ja sarjakuvatkin vielä samaan kertaan. Kyllä Back to the Future sekä alkuperäinen apinoiden planeetta. Niin on mitä? Kovia leffoja vai? Vai mitä meinasit tuolla? Otetaanko siitä selvä? Ei. Epäiletkö mun minigolf-autoon ei mahdu sun leffat? No mä en ole ihan kaikki pakannut vielä, mutta mulla on tällä hetkellä leffoi 55 banaanilaatikkoa, niin mä en usko, että sun golfiin mahtuu 55 banaanilaatikkoa, niin vähän joo. Janne Laakso, ainoa elokuva teatterissa katsottu alaikäisenä. Niin eli aloit sitten vasta leffateatterissa käymään 18-vuotiaana enemmän katsomassa vai? Koska Missä päin te tällä hetkellä asutte ja mihin olette muuttamassa? Raisiossa asutaan ja Raisioon muutetaan, että ei me muuteta kuin ihan kilometrin päähän, missä tällä hetkellä asutaan. Pitää saada vähän enemmän tilaa, kun paljon on tavaraa ja lapsiakin 3, niin ei oikein mahdu nykyiseen. Ja nykyinen on 70-luvulla rakennettu vuokrakämppä, rivari, niin se on vähän huonossa kunnossa. Tai tämä on huonossa kunnossa, niin muutetaan sitten tuommoisen 2000-luvulla rakennettuun, niin on vähän paremmassa kunnossakin. Onko uudessa kämpässä isompi komero leffoille? Toivotaan. Tarkoitus olisi pistää, koska uudessa kämpässä on 4 makuuhuonetta, niin olisi tarkoitus pistää niin, että mä saan sen yhden makuuhuoneen omille leffoille. Se on nyt tässä alakerrassa heti olohuoneen vieressä, niin se on kätevä siinä leffat heti leffat siinä vieressä. Niitä on nopea käydä sinne sitten valkkaamassakin, jos niin kuin haluaa ruveta katsomaan jotakin. Ja isompi tila tosiaan, kun tällä hetkellä toi pikku vaatehuone, se on myös hieman isompi kuin missä mun leffat täällä aiemmin oli. Mutta se voi olla, että se on väliaikaista. Meidän nuorimmainen tosiaan täytti just 1V, niin hän on vielä meidän makuuhuoneessa, koska pinnasänky riittää vielä hetken aikaa. Ja sen jälkeenkin, jos tulee hiukan isompi sänky, niin voi olla, että pitää olla hetki ensin isin ja äitin kanssa. Sitten jäädään miettimään, että meneeköhän
ehkä isosiskon kanssa samaan huoneeseen, vai meneekö leffa huoneeseen, tai että tehdäänkö siitä hänelle makuhuone. Tai koska se on alakerrassa ja muut yläkerrassa, niin voi olla, että jollekin muulle lapselle siitä huone. Mutta siis kuitenkin pointtina on se, että sit jos näin käy, niin sitten mä en tiedä, mihin leffat saa. Siellä on pari vaatehuonetta, mutta ne on molemmat paljon pienempiä kuin tämä meidän ylhäällä oleva vaatehuone, mikä on tällä hetkellä mun leffahuone, joten ei ole niin helppoa. Ja sekä isompi asunto leffoille ja koko perheelle. Näin on. Matti poisti jotain. Onko vuoden 85 Bondi kuolemankatse miten korkealla sun Bond-listalle? Ja mielipide tunnusbiisistä. Kuin korkealla? Toi on siis siinä mielessä vähän vaikea sanoa, että mä en osaa ultimaattisesti rankata kaikkia Bondeja, mutta kuoleman katse. Mulla on sellainen muistikuva että kuoleman katse on ihan hyvä leffa, mutta kyllä Roger Moorella oli parempiakin Bondeja kuin kuoleman katse, mutta ei se myöskään hänen huonoimpiin kuulu. Mutta sitten edellä on kuitenkin, mä olisin edellä todella monta leffaa. Tunnusbiisi on kyllä hyvä. Sitä kuulee aina aika ajoin ja se kyllä jää soimaan päähän. Itellä on helppo muutto, kun se aika tulee 200 metrin päähän. Oho, no niin, no se on lyhyt matka, kun sen aika tulee. Kova, että tietää jo etukäteen. Aika tulee 20 vuoden päästä, niin tiedät, että se on 200 metriä, vaan se on tarkkaan katsottu. Vai rakennatko oman talon siihen heti pihalle sitten? Niin oli. Kuoleman katseessa taisi olla Dolph Lundgrenin ensiesiintyminen. Joo, kyllä. Se oli se toinen, mitä mun piti sanoa. Mä puhuin tuosta Christopher Walkenista, mä unohdin Dolpan. Siinä taisi olla se ensiesiintyminen, mutta sitten sopivasti samana vuotena tuli tämä Rocky 4, missä sitten oli tietty Dolpalla vähän isompi rooli. Kuolemankatse taidettiin kuvata aiemmin vielä. Olen käynyt leffateattereissa pienestä asti, olen katsonut nuorempana leffateattereissa komedioita. Niin, eli sen takia toi oli sitten ainoa alaikäisenä, ettei sitä niin kuin laskettu tähän, että on, joo. Joo, kuolemankatse on aliarvostettu Bondi. Tosi Roger Moore jo ehkä vähän liian vanha Bondiksi, oli 58 vuotta. No joo, kyllähän sen näki, että noissa loppupään leffoissa herra oli pikkasen liian vanha Bondin rooliin. Mites Matti muuten meinaa seuraava Bond-leffa, nyt kun siellä vaihtui tonne tuottajat lähti pois tästä ja antoivat Amazonille koko vallan. Mitä luulet, mitä tulee tapahtumaan? Hirveän määrä spin-off-leffoja ja isompaa tämmöistä Marvel-tyylistä universumia, jossa tulee paljon spin-offeja ja sivuhahmoja. Tullaanko me näkemään erilaisia Bond-leffoja? Tai onko se vaan niin, että brokkolit oli liian itsepäisiä ja vanhentuneita Bond-visionsa kanssa niin sanotusti, että onko hyvä saadakin jotain uutta tuulahdusta siihen. Saadaanko me vihdoin Christopher Nolanin tekemä James Bond-leffa, joka brokkolit silloin tyrmäs aiemmin ilmeisesti ei antanut vapaita käsiä. Olisiko Amazonilla sen verran
kova luotto ja sen verran paljon rahaa, että ei kiinnosta, että annetaan se yhdelle kaikkien aikojen parhaalle elokuvaohjaajalle ja saa tehdä sille ihan mitä haluaa. Vai tuleeko sieltä jotain aivan muuta? Sama kysymys tehty kaikille muillekin kuin pelkästään Matille. Nyt meni vesikommentti ohi, vai enkö vaan kuullut? Mikä vesikommentti? Missä oli vesikommentti? Mikä vesikommentti? Mistä me puhutaan? Oliko meillä joku hauska vesikommentti jossain, mitä mä en huomannut ollenkaan? Mä luulen, että mä oon kaikki nähnyt. Isovanhempieni talo jää itselle. Niin, joo. Varmaan omat sarjat Kuulle ja Ämmälle. Se voi ollakin aika moista. Hei, jos olisi ollut Ralph Fiennesin Emme, niin sitten mä haluan nähdä todellakin, koska on kova näyttelijä. Sarja voisi olla aika jännä. Esiosa-sarja. En yhtään ihmettelisi, vaikka tulisi niin kuin, miten Emmästä tuli Emme. Ehkä varmaan saattaa tulla jotain ihan täysin uutta, ei voi vielä tietää. No niin. Saa nähdä. Viimeisin huhu, että Bondi palaa 60-luvulle ja elokuvat sijoittuvat 60-luvulle. Tosin Bondit perinteisesti sijoittunut nykymaailmaan. Niin, nämä tämmöiset periodielokuvat, eli tämmöiset, että tehdään nykypäivänä johonkin esimerkiksi 60, 70, 80, 90-luvulle sijoittuvia leffoja, nehän on tosi muodis. Tietysti on niitä muitakin periodileffoja, mutta tämmöinen, että sijoittuu johonkin tiettyyn ajanjaksoon tuosta viimeisten vuosikymmenen aikana. Esimerkiksi just Bondeissa, koska ensimmäinen Bondi on tullut 60-luvulla, niin halutaan tehdä niin kuin semmoinen, tai nyt kun tulee kesältä Marvel Studionsin Fantastic Four-leffa, niin esimerkiksi se sijoittuu selvästi jonkunlaiseen post-apokalyptiseen version 60-luvusta, niin kuin vähän sama homma. No vaan Raisi on hanavesikommentti. En mä nähnyt. Laitoiko se semmoisen kommentin, olisiko mun pitänyt heittää vitsi siitä, että Raisi on hanavettä. Eikä sitä joka kerta voi tätä hyvää vitsiä käyttää. Se kuluu pian puhki. Oliko brokkolit vanhoja, että ne halusi siirtää Bondit sekä tuotannon Amazonille? Joo, siis tietty varmasti se, mutta enemmänkin se, koska Amazon hommasi ne levitysoikeudet ja sitten näiden tuottamisen kanssa tuli pikkusen riitaa, tai no Amazon hommasi MGM ja sitä kautta myös tästä tuli tämmöinen hirveä taistelu sitten mitä tehdään näiden tulevien leffojen kanssa, ja lopulta brokkolit päätti, että antaa olla, jättäydytään pois tästä kokonaan, tehkää mitä huvittaa, mutta siellä oli kaikennäköistä vähän ehkä muutakin taustalla, mitä ei ehkä kaikki tiedetä. Mä haluaisin sen huhutun Nolanin Bond-trilogian. Mä haluaisin ihan pelkän yhdenkin Bond-leffan vaikka Nolanilta, koska siis kiinnostaa tosi paljon, mitä Christopher Nolan tekisi James Bondille. Seuraava leffahan Nolanilta tulee olemaan tämä Odyssey-leffa, mistä just itse asiassa uutisoitiin, että Tom Holland oli oman osuutensa kuvannut, joten lähtee seuraavaksi kuvaamaan Marvelia. Todennäköisesti hän kuvaa siis Spider-Man Brand New Day-elokuvaa sekä sitten Avengers Doomsdayta todennäköisesti, vaikka hänen nimeään ei ehkä ollutkaan näissä kuuluisissa 6 tunnin tuolijutuissa mukana, mutta varmasti hän siinä mukana onkin. Ehkä se kerrotaan sitten seuraavassa tuolisessa, jos kuka tietää. Mutta Nolanin tekemänä Bond olisi varmaan jotain hyvin mielenkiintoista. Ei se enää ollut hauska. Ei se aina ehkä olekaan. Amazon maksoi brokkoleille aivan hemmetin paljon, oliko miljardeja tai jostain. Niin, siis se, plus sitten jossain oli joku juttu, että brokkoli oli haukkunut Jeff Bezosta ja Bezosilla oli mennyt käpy siihen, joten ne osti brokkolit siitä ulos, koska
Joku just sanoi sitä, tai jossain uutisessa oli siitä juttua, että Jeff Bezos, joka on siellä aina maailman rikkainten joukossa, niin hänellä on niin paljon haista paskarahaa, että jos joku hänelle vittuilee, niin hän voi ostaa sen sitten pois ja haistattaa pitkät, niin niinkin on saattanut käydä, että Amazon antoi paljon rahaa, jotta pääsi eroon heistä sitten. Mä en oikein dikkaa Nolanin leffoista. Ui. Kuka on Jeff Bezos? No, Jeff Bezos, Amazonin omistaja. Se, joka on maailman rikkaimpien joukossa ollut tosi usein. Nykyään siellä taitaa edelleen olla rikkaimman paikalla Teslan omistaja Elon Musk. Mutta joo, hän on siis Jeff Bezos. Ja mikä dikkaa Nolanin leffoissa? Nolanilla on loistavia leffoja. Nolanilla ei ole yhtään huonoa leffaa. Hänen ensimmäinen leffa ehkä on heikoin häneltä, mutta kuitenkin loistava ohjaaja. Jeff on se raivas hahmo. Kyllä, joo, just se Hai. On se jossain muussakin kuin Raivalsissa. Se sarjakuvienkin sivulla vähän pyörinyt. Joo. Okei, joo. Vuonna 1985 tuli muuten myös Clintin Pale Rider. Itsellä valokuva tästä Richard Kielin Nimmarilla, joka esiintyi myös tässä. Aika kova. Richard Kiel, eli tämä Bondin leuat, rautaleuka, Jaws. Kova kaveri. Pale Rider, joo. Mä kattelin Pale Riderin tuossa pari vuotta sitten tai jotakin. Clintin leffoista saattaa jonkunlaista pientä juttua kanavalle tullakin tuossa toukokuun aikana, kun Clintti täyttää 95 vuotta. Sen kunniaksi mä ajattelin vähän tehdä pikkusen arvosteluja Clintin leffoista. Ehkä saada jotain vieraitakin höpöttelemään Clintin leffoista. Tai niin kuin yksi leffa aina per jakso ja ehkä sitten jotain enemmänkin. Katsotaan, mitä keksii ja mitä ehtii. Tämä muutto hieman myös aikatauluja hankaloittaa. Olen mä jotain sen leffoja katsonut tai näin. Nimmarit on kyllä kivoja omistaa. Niin on panda. Mahtaisiko sulla olla jonkunnäköistä nimmarijulistetta tai jotain? Ja jos on, niin mistä olet saanut semmoisen Akata Oulalon nimmarijulisteen? On kyllä tosi kova tuo. Ui, itsekin voisi tehdä jossain vaiheessa hänestä kans liveä. Kyllähän se Klintti on aina Klintti. Tietää. MPS. Mikä on MPS? Miken pakina sensuroitu. Oliko Val Kilmerin kuoleman järkytys? Mitkä oli miehen parhaat leffat? Siis sinänsä ei, koska Kilmerhän oli tosi huonossa kunnossa jo pidemmän aikaa, joten ei sinänsä tullut ehkä järkytyksenä tai ainakaan yllätyksenä. Kyllä nyt tietty vähän oli semmoinen, että koska hän oli tosi huonossa kunnossa, niin oli se jo haikeeta. Olihan esimerkiksi tosi haikeeta nähdä hänet Top Gun Maverickissa. Kyllä se rooli siinä jo tuo vähän kyyneltä silmäkulmaan. Että sinänsä joo. Mitkä oli miehen parhaat leffat? No nyt mä otan ihan luntiksi listan, jotta mä voin katsoa kaikki Val Kilmerin leffat tosta ja jutella hetken Val Kilmerin elokuvista. Niin osaa sitten sanoa. Top Gun Maverickissa hänellä tosiaan on pikku rooli, mutta sehän on pirun loistava leffa, että jos se lasketaan Val Kilmerin leffaksi, niin varmaan se on yksi parhaimpia. Mikäs olisi sitten Kilmeriltä? Parhaimpia.
pitää varmaan mennä alkuun. Katsotaan ehkä alusta. Siellä on tullut niin paljon kaikkea tuolta. Top Secret, Top Gun. No, ykkös Top Gun tietty ehdottomasti kuuluu varmaan sinne parhaimmistoon häneltä. Doorsia mä en ole vielä kaikki nähnyt. Öö, True Romancessa hänellä on, mä en muista täysin hänen rooliaan siitä. Tombstone, mä tykkään Tombstonein, tää Doc Holliday, mä tykkään, hyvä rooli, kyllä mä tykkään, vetää tosi hyvin sen. Batman Forever, no kyllähän mä tykkään hitsiviäkö. Mun mielestä Kilmerin toi Batman Forever, se on ihan hyvä, vaikka Kilmer nyt ei ehkä oiskaan paras Batman, mutta tai ei toiseksi paraskaan, tai ehkä kolmanneksikaan, mutta siis silti varsin hyvä leffa. Hiitajojahti, myös todella hyvä leffa ja vetää ihan hyvin. Rennyn Mindhunters, myös ihan hyvää. Kiss Kiss Bang Bang, myös semmonen. Sitten on paljon, kyllä hänellä on paljon niitä pienempiä rooleja, mistä mä en aina muista roolisuoritus noista kyseisistä leffoista, mitä on. Ohjaaja Francis Ford Coppolan ehkä se huonoin leffa Twixt vuodelta 2011. Muistan kyllä Kilmerin oli siinä, mutta se leffa on aika järkyttävän huono elokuva, mutta se on tullut silti katsottu ja kyllä se vähän niin kuin jää mieleen, vaikka se leffa nyt kauhean hyvä olekaan. Mä nyt tästä äkkiseltään katsottuna ainakin, kun Clint täyttää 95. Mulla on melkein kaikki Clintin leffat koton, jos mullakin on, ei nyt kaikki ehkä, mutta suurin osa ainakin, mitkä on saatavilla. Tombstone, The Doors, Red Planet, Top Secret, Top Gun, Heat, Val-Kilmerin parhaat leffat. Siinä on kovia. Batman Forever, kyllä. Ja Batman Forever, joo. Oma Val-Kilmerin Top 3, Heat, Top Gun ja Yön metsästäjät. En ole varma, onko mä Yön metsästäjät leffaan nähnyt. Tai siis mä luulen, että mä en ole nähnyt. Sitten oli hetki sitten jossain juttua. Nyt kun varmaan Kilmer kuoli. Mutta en kyllä muista, että olisin nähnyt ikinä. Mulla on nämä leffat Kiss Kiss Bang Bang. Kiss Kiss Bang Bang. Multa puuttuu toi metsästäjä. Ootko nähnyt Deja Vu-elokuvan, missä Kilmer pienessä roolissa? Mitä mieltä? Siis oon nähnyt. Mulla on tosi huono muistikuva nyt tähän hätään Deja Vusta. Mulla on muistikuva, että se oli ihan hyvä leffa. Denzel Washington. Eikö se ole myös ton no, sama ohjaaja, joka on tehnyt useampiakin leffoja Denzelin kanssa. Tää, voi että, nyt pätkii. Tämä ohjaaja, joka ohjasi tosi monta Denzelin leffaa. Eikö se on Tony Scottin? Niin se oli Tony Scottin, joo. Sitten mä sekoitin sen ohjaajan, koska jos se on toi Tony Scottin. Anton Fuqua ajattelin siis. Mutta ei ollut Fuqua, Scottin, joo. Siis mä oon nähnyt sen silloin joskus varmaan, kun se on uusi ollut. Ainakin mä luulen. Mä en ole varma, onko mä ikinä nähnyt sitä uudestaan. Tai jos on, niin siitäkin on niin paljon aikaa, että mä en muista siitäkään oikein yhtään mitään. En ole nähnyt tota leffaa itse kuin Deja Vu. Yön metsästäjät kannattaa ehdottomasti katsoa Suomi DVD:stä kohtuarvoissa 60 € jotain. Joo, se onkin aikamoinen. Kyllä se varmaan pitäisi katsella. Papalla muistipätkiin, kiitos. Mulla on
Mulla on pätkinyt muisti niin ala-asteelta asti, että jotkut tietää. Silloin jo kaveri nauroi, että sulla on muisti vähän pätkii, mutta joo, se johtuu paljolti siitä, että aina niin paljon kaikennäköisiä leffa- ja sarjakuva-aiheesta tietoa päässä, että välillä tahtoo unohtaa, ja varsinkin iltasella alkaa välillä vähän, että ei aina kaikkea muista. Minna Sammanlahti, mahtavaa, että olet mukana. Olen kasvanut Disney-elokuvien kanssa, tykkään Twilight-elokuvista paljon. Disney-leffojen kanssa minäkin olen kasvanut. Silloin junnuna joku pieni merenneito, jota tuli kaverin tykönä katsottu. Sitten tietty leffateattereista tuli käyty katsomassa silloin uutena Aladdin, Leijona kuningas, Pocahontas, Notre Damen kellosoittaja, mitä tähän aikaan tuli suurin piirtein, ja nehän on klassikkoleffoja. Twilight-elokuvista en niinkään tykkää. Olen nähnyt kyllä kaikki Twilight-leffat, mutta niissä on hyviä asioita, mutta ei ihan niin, että ne olisi mitenkään erikoisen hyviä välttämättä. Enkä välttämättä hirveästi halua katsoa uudestaan ehkä. Kunhan saa jostain 5GE, niin olisi tarkoitus hankkia tuo leffa My Moviesin kautta, kunhan kukaan ei kerkeä sitä hankkia tai ostaa sitä sieltä. Hän paljasta, joku voi sen tehdä. 85 vuoden isoimmista leffoista Fletch, sellainen, mitä ei ole koskaan tullut nähtyä. Ei mäkään en varmaan koskaan Fletchiä nähnyt. Siitähän tuli nyt joku uuskin versio. Eikös tullut? Jon Hamm pääroolissa muistaakseni Fletchinä. Sori, ei ollut tarkoitus paljastaa tässä netistä. Jos joku on reilu, niin ei kai sitä nyt mene. Tai sitten saattaa unohtua. 85 leffoja. Mitäs muuta kovaa 85 tuli? Toi National Lampoon European Vacation taisi myös tulla sinä vuonna. Nämä ihan hauskoja nämä National Lampoonsin Vacation-leffat. Se vitseisi kyllä hauska niissä. Ja Out of Africa on kyllä kans aika legendaarinen, mitä silloin tuli. Porky's Revenge, joskus muistan nuorempana kattoneeni. Sitten silloin on ilmeisesti tullut Invasion USA, Dead Wish 3, American Ninja, Missing in Action 2. Nämä ainakin kirjoittelin ylös, ellen sitten niin ihan väärässä ole. Paljastuksia. Beverly Hills Cop, Home Alone, Indiana Jones. Kovia leffoja kaikki, joskaan mikään ei tullut vuonna 1985. Jos tämä oli vain joku muuten vaan heitto, niin joo. Beverly Hills Cop tuli 84, joskin 85 voi olla, että se pyörisi vielä meille Suomessa tai sai Suomessa ensi-iltansa 85 puolella. Home Alone on tullut 90 ja Indiana Jones ja tuli sitten, hetkonen, miten niitä nyt tuli 88, 3, 89. Onkos näin? Muistanko mä en ihan omiani äkkiseltään noitten vuosien perusteella. Viimeinen ristiretki oli 89. Tuomion temppeli oli 84. No niin, joo. Oli se sitten lähellä kuitenkin. Ja Karolina Artemetsästäjät yli 81. Vähän meni vuodet sekaisin. Mutta Tuomion temppelikin voi olla, että pyöris meillä sitten 85 puolella. Kova 1985 leffa myös Bud Spencer ja Terence Hillin Miamin superkytät. Siis
silloin kun minä olin nuorempi jossain kohtaa, niin noita tuli tosi paljon telkkarista, noista Bud Spencerin, Terence Hillin leffoja. Meidän porukat oli isoja faneja, meidän äitiä varsinkin tykkäsivät katsoa aina niitä. Ja toi, niitä tuli katsottu, mutta mä en yksittäin muista näiden leffojen, mikä on mikäkin. Muistan näin kaikki Turpiin vaan ja Tuplate ja niin poispäin, kaikki nämä osa nimeä ei ehkä vitti edes tässä sanoa, mutta tai suomennettuja nimiä, mutta en niin kuin muista oikein, niin osittain vaan joskus niitä nähnyt. Missä on sun Green Goblin? Onko se esillä, kun en näe sitä? Tossa roikkuu tai on. Tuo on vähän siitä huono, että mä en viitti sitä nyt liikuttaa, koska sitten se tipahtaa tuolta. Se on vähän haasteellisesti. Pysyy kaverit tuossa noin, mutta mä lupaan, Panda, että mä esittelen sitä siinä videolla, kun Tampere-kuplilta, mitkä oli mun ostokset, kunhan mä saadaan se jossain kohtaa, tai kunhan saan sen jossain kohtaa editoitua. Siihen on tarkoitus Jennaltakin semmoinen pieni pätkä laittaa, mitä hän osti Tampere-kuplilta, ja hän lähetti sen mulle tällä viikolla. Tässä mä unohdin tosiaan tämän täysin, ja mun piti se editoida. Itse asiassa, onko se jo poistunutkin, se olisi pitänyt ladata heti meinaa. Oi. Saattaa olla. Kuin mulla yhtäkkiä näyttää noin monta viestiä muuten sähköpostissa, että en ole muka lukenut. No onpas nytten hassua, koska tietääkseni olen nuo viestit kuitenkin katsonut. Mutta onkohan toi poistunut jo? Ei, huomenna poistuu, joten mun pitää äkkiä muistaa ladata se, jotta mä saan sen editoinnin tehtyä siitä ja saadaan se julki jossain kohtaa. No joo. Tuomion temppeliin tehtiin muuten uusi ikäraja, kun on 14. Oho, johan nyt. Oliko se ennen 12? Niin kuin, eikä sen korkeampi ollut. Vaikea muistaa kaikkien leffojen ulkoa, mutta nostettiinko sitä siis vai laskettiin? Nostettiin kai. Niin tuli muista itsekin nuo leffat. Joo, no siellä se ehkä just näkyy. No hyvä, että just. Hyvin on taas mennyt nytkin. Tää live vai muuten vaan muistin kanssa mennyt hyvin. Bill Murray tulee heinäkuussa Suomeen esiintymään Tampere-talolle. Joo, siitä oli juttu. Aika kova. Murray on kyllä kova. Finkin on tulossa 8.4. The Thing 4K-versiona. Aiotko mennä katsomaan? No itse asiassa mä tätä asiaa mietin, koska mä en ole ikinä nähnyt elokuvaa The Thing. Niin mä mietin, että jos mä olisin mennyt sen katsomaan, mutta mä epäilen, että sitä tulee se yksi näytös, niin tulee yleensä aina se yksi näytös, ja se tulee just siihen aikaan, kun mä olen töissä, koska mulla on työvuoro silloin semmoinen hieman iltapainotteinen, että mä luulen, että mä olen silloin töissä, joten en välttämättä näe. Ja sitten sen lisäksi mä en ole ihan varma, tuleeko se tuohon meidän lähifinkinoon, koska ne ei aina kaikkia ihan noita klassikkojakaan tuo. Katsoin nuorempana kauhu länkkärielokuvia kotoon, kuten Sam Peckinpahin Huoroja-joukko isäpuolen kanssa, koska äiti ei tykännyt, että katson kiellettyjä leffoja. Isäpuoli antoi katsoa. Tämähän oli tosi usein yleistäkin tietty tämmöinen, että jos niin kuin äiti ei välttämättä anna katsoa, isä tai isäpuoli antaa. Itsekin nuori silloin joskus kasarilla tai ysärin puolella, niin
paljonkin tuli nuorena katsottu sellaisia, mitä ei välttämättä silloin ei ehkä ollut ihan niin tarkkaa aina myöskään nuo ikärajat sellaisia, että katsottiin. Et esimerkiksi mä muistan nähneeni joskus kun mä näin eka kertaa Terminator 2, se oli niin pelottava, että mä näin siitä pitkään niin kuin pahaa. On tällainen painajaisia siitä useampana yönä. Mä telkkarista siis nauhoitin sen VHS-kasetille ja mä näin pahoja unia niin kauan, kunnes mä nauhoitin sen päälle jonkun muun elokuvan. Sitten se ei enää kummitellut mulla. Mutta tämä johtui siis siitä, että T-tonni on siinä lattiassa ja sitten se pystyy siitä nousemaan. Niin mä aina ajattelin, että se voi olla meillä kotonakin lattiassa tyyliin ja nousta sieltä hyökätä kimppuun. Se oli hiukan jännittävää nuorena silloin. Sen jälkeen sitten tuli yksi lempileffoista, koska se on pirun kova leffa. It's Clobbering Time. Niin muuten on. Tyylikäs se Fantastic Four First Stepin uusi traileri. Ja jäi kyllä taas niin kuin, todella odottavat fiilikset. Todella mielenkiinnolla odotetaan, että millainen se leffa tulee olemaan. Tuleeko siitä kaikkien aikojen kovin Fantastic Four-leffa? Syitä olisi, eikä se paljon vaadi. Ja olisiko se ehkä tämän vuoden kovimpia Marvel-leffoja? On se kova. Itse ajattelin mennä katsomaan häntä sinne, jos sai joltain kavereilta sekä säästetty rahaa sinne asti. Joo. Mä en nyt ole ihan ainakaan suunnitellut asiaa vielä. Siellä trailerissa oli joku Westview-viittaus tai sellainen, niin voitaisiin saada joku Agatha-yhteys sinne tai muuta. Oli vai? Onko ollut joku trailerin reaktiovideo, mitä mä en ole katsellut yhtään vielä, että onko se siellä mainittu tai jossain. Mä en ole ainakaan heti miten huomannut mitään Westview-viittausta. Sen lisäksi tämä Fantastic Four kuitenkin sijoittuu täysin eri universumiin, niin aika jännä, jos Westview liittyy tähän jollakin tavalla. 80-luvulla onneksi yksi naapuri näytti pihapiirin lapsille vähän kovempia VHS-leffoja ja huusi vaan vanhemmille, että saan näitä katsoa. Oikein. Kasarilla oli, tai Ysärillä, koska itse en ihan kasarilla ole katsonut muuta kuin lastenleffoja, niin Ysärillä mä muistan, että oli myös usein semmoinen, että katsottiin jotain, mentiin sitten jonkin kaverin tykö ehkä ja katsottiin siellä, jos ei niinku kotona olisi saanut katsoa ehkä. Tai näin teki monikin, että aina oli joku kaveri jollain, kenen tykönä sitten voitiin katsoa aina vähän leffoja, mitä ehkä kotona voitu. Ja muistan ikuisesti, kun eräs kaverini näytti sitten toiselle kaverille, joka oliko sitten 4 vuotta nuorempi tai jotain, näytti Jurassic Parkia ja se oli niin pelottava leffa dinosaurusta siinä, että hänellä pääsi jännä kakka siitä sitten housuihin, kun oli hieman pelottava, kun tuli, olisiko jopa ollut kohta, jossa raptori hyökkää sinne, onko se raptori, hyökkää sinne vessaan, oliko siinä vessassa, T-Rexi hyökkää vessaan, se oli hieman jännempi sitten tälle kaverille. Niin TikTokissa kerrottiin. Okei. Mutta onko siis Agatha eri variantti? Voi olla. Kuka tietää? Tai sitten kun Agatha on haamu, hän pystyy matkustamaan myös universumien välillä ja menee sitä kautta jollain tavalla Fantastic Fouria hakemaan, koska Fantastic Fourithan on selvästi eri universumissa, mutta sitten liittyy varmaan Doomsdayhin ja näin poispäin. Tai no toki liittyy Doomsdayhin, kun se kerrottiin siinä hiton 6 tunnin tuoliesittelyssä, mutta kyllä mä luulen, että se syy on siinä, että
toi se Incursion ehkä liittyy enemmän siihen, miksi siinä mennään sitten toisen universumiin. Itse katoin teininä Netflixistä Arkajalat. Okei. Oliko se silloin jännä leffa? Onko se sun lempileffoja vuodelta 85 vai tuli muuten vaan mieleen? Mutta onko Fantastic Four samassa universumissa, johon Monica päätyi Marvelsiin lopussa? Mä en usko. Mä luulen enemmänkin, että Monica päätyi siihen X-Men universumiin, siihen Foxin X-Men universumiin, koska no Beast me siinä nähtiin, niin mä luulen, että se on se universumi, mihin hän joutui, ja Fantastic Fourit on sitten täysin omassa universumissa, mikä on tämä tämmöinen vähän postfuturinen, niin mä luulen ainakin. Kuka tietää? Muistaako kukaan Airplane-elokuvat? Naked Gun on kanssa tosi hyviä leffoja. Kyllä, totta kai. Airplaneit ja Naked Gunit on kovia leffoja, ja Naked Gunista on tulossa se uusi versio, missä Liam Neeson pääroolissa. Se pikku teaseri näytti kyllä sellaiselta, että pakko se leffa nähdä. Se voi olla semmoinen just, että se on niinku just tarpeeksi tyhmä, että se on hyvä. Niin mutta semmoinenhan Naked Gunin pitää ollakin, että se on pakko mennä varmaan teatteriin katsomaan. Mä oon viime aikoina ollut tosi vähän leffateatterissa. Mulla on vähän ikävä sitä, että niinku ei ole vaan ehtinyt. Siellä on monta hyvää leffaa semmoista, mitkä on jo lähtenyt pois teatterista. Varsinkin meillä. Meillä ei täällä päin, ne ei pysy niin kauan kuin jossain niinku pääkaupunkiseudulla esimerkiksi teattereissa jotkut tietyt leffat, tai ainakaan ne, mitkä mä haluaisin nähdä, niin liian vähän, mutta pitäisi koittaa petrata sitten taas, ja samoin käydä noissa lehdistönäytöksissä, niin voisi sitten katsastaa, että mitäs hyvää sieltä sitten olisi tulossa. Se Sinners ainakin vaikutti vähän siltä, että se olisi ihan kiva mennä katsomaan. Voi olla, selviää sitten leffassa. Näin on. Niin on, silloin voi heittää aivot narikkaan. Kyllä. Se on juurikin näin. Ja jotenkin se Naked Gun, siinä otettiin hauskasti huomioon tämä just, että Liam Neeson on se uusi päähahmo, ja hän on tämmöinen Taken-tyylinen kovempi äijä, sijasta vähän väkivaltaisempi, niin se on hyvä ottaa huomioon, ettei liikaa yritä tehdä mitään remakea tai mitään, koska se ei tulisi kuitenkaan täysin toimivaan. Niin tämmöinen legacy sequel tyylinen selvästikin, koska ne huomioitiin, että nämä uudet hahmot on näiden alkuperäisten niin kuin lapsia, niin on otettu hauskasti tämä huomioon. Tuolla hyllyllä on kyllä hieno magneetti. Mikä magneetti? Tääkö tässä? Tääkö? Ovella maininta. Sarkismiehet podcast. Onks mulla on muuten tämmönen kellopanda. Onks nähnyt joskus tämmöistä kelloa? Tiedäks? Nyt mulla oli joku muukin juttu, mitä piti sanoa, mä ehtisin jo unohtaa. Mä näen Ikeassa siitä uudesta näin kans siitä uudesta Naked Gun traileri. Oliko YouTubessa, missä Liam Neeson näyttelee? No, onnen Ike. Kiitos. Pelon sekaisin tunteen odotan Liam Neesonin Alaston ase-leffaa. Alkuperäinen Alaston-ase, kaikkien aikojen paras komedialeffa. No, ainakin lähellä, parhaiden joukossa ainakin. Niin siis mäkin pelon sekaisin tunteen, mutta silti se vaikutti siltä, että on pakko vähän niin kuin nähdä. Toivoa, että se on hyvä eikä ihan hyvä. On kyllä hieno kello, näkee hyvin ajan. Pystyykö sitä manipuloimaan sitä aikaa sen kanssa? Ehkä. Niin mitä muuta mun piti sanoa? Joku muu semmoinen leffa, mikä oli
oli tulossa. Piti teatteriin mennä katsomaan muutakin kuin se Sinners. Piti mennä. No, Revenge of the Sith on tulossa taas teatteriin, koska siitä on parikymmentä vuotta aikaa. Niin tulee uudelleen teatteriin. Until Dawn pelistä tuleva filmatisointi tulee myöskin. Tämä Ben Affleckin The Accountant saa jatko-osan. Mukana myös Jon Bernthalia. Jon Bernthal ampuu paljon aseella, joten ei voi olla kuin hyvä. Ja Accountant eka osa oli myös todella hyvä leffa. Sitten oli se Thunderbolts tietty. Sormusteherrat tulee taas vaihteeksi tuossa toukokuun alussa teatteriin. Ja sitten toukokuussa tuli myös tämä Alex Garlandin Warfare-leffa. Se on muuten pakko koittaa kans käydä katsomassa. Ja sitten toukokuun loppupuolella tietty Mission Impossible Final Reckoning, joka täytyy mennä katsomaan. Lilo ja Stitchistä tulee live action versio. Nämä Disneyn live actionit nyt on vähän viime aikoina mennyt vähän huonompaan suuntaan, tai ei ainakaan ole niin menestynyt niin hyvin tuolla lippuluukulla, varsinkin tämä Lumikki, niin saisi nähdä, jarruttaako ne vai lopettaako kokonaan näiden tekemisen. Mutta saa nähdä. Morbius 2. Joo, Sony lopetti varmaan näiden leffojen tekemisen, niin tuskin tulee ikinä Morbius 2. Aha. Ai niin, James Bondit saa myös 4K-julkaisen. Niin Sean Connery-leffat, niistä tuli 4K-julkaisua. En mä tiedä, oliko muista tulossa. Daniel Craigin leffat tietty on 4K myöskin jo, mutta mä en ole ihan varma, oliko muut Bondit tulossa kuin Connery vai tuliko kaikki. Running Man remake tulossa kanssa, joo, niin on. Eikös se ollut Edgar Wrightilta tulossa? Vai muistanko omia, niin sehän oli kuvattukin jo. Joo, Edgar Wrightilla kyllä. Siinä oli toi Glenn Powell pääroolissa ja sitten oli Josh Brolin ja Lee Paceä ja Colman Domingoa, William H. Macy ja Michael Cera ja niin poispäin. Se olisi tarkoitus tulla jossain kohtaa tänä vuonna, mutta se ei tainnut olla vielä ensi-iltapäivää kerrottuna. Warfarein traileri näytti vahvasti Black Hawk Down-meningiltä. Niin näytti, joo. Ja Warfare on semmoinen leffa, että se on kyllä pakko nähdä ihan vaan sen takia, että se edellinen Civil War oli ihan pirun hyvä leffa. Tykkäsin siitä tosi paljon. Vin Diesel, oliko nyt X vai mikä se oli nimeltä, niin saa päätösleffan niin Fast and Furious X Part 2, tai millä nimellä ikinä sitä haluaa sanokaan, niin joo, sille kai pitäisi tulla jossain kohtaa, mutta sitäkään ei ole tietääkseni aloitettu edes, niin saa nähdä, koska se leffa on tulossa. Se on vähän myöhästynyt. Iltaa Maisa, mahtavaa, että pääsit mukaan. Tässä nyt on höpötelty paljon vuoden 85 leffoista ja vähän kaikennäköisiä, mitä on tänä vuonna tulossa tässä nytten tai mitä on nähty ja niin poispäin. Niin oliko se Fast X Part 2 vai jotain muuta? Niin. Moi Maisa. Nimenomaan, moi. Niin piti sitä sanomani, että tosiaan leffateatterissa en ole päässyt käymään, mutta nyt sieltä on jonkun verran tullut nyt sellaisia leffoja suoratoistoihin taas, kun pitäisi katsoa ja sarjoja. Mä haluaisin katsoa, sieltä tuli Sky Showtimeen se Smile 2,
Mä en ole toki ekaakaan osaa nähnyt, mutta mua kutkuttaa silti katsella se kakkonen. Vai pitäisikö mun kuitenkin katsella se eka siihen alle? Ehkä tehdä yhteisarvosteluakin, en tiedä. Sitten toi Disney Plushan tuli tää Real Pain-elokuva. Jesse Eisenberg, Kieran Culkin voitti sitä sivuosa Oscarin juuri niin se pitäisi sen takia varmasti katsastaa. Sitten Last of Usin kakkoskausi alkoi. Mä katsoin siitä ekan jakson. Mä ajattelin, että tätä ensifiilistä voisi jatkaa sillä tavalla, että taas puhuisi paristakin sarjasta, koska siellä alkaa juurikin Andorin kakkoskausia. Koska Disney Plussa ja Lucasfilm oli niin ihania, että antoi ennakkoon sen koko kakkoskauden, niin siihen on katsottuna. Tai kohta, mulla on vielä yksi jakso katsomatta. Vähän säästelin, vaikka se jo on ollut useamman viikon, kun saatiin se Disneyltä, mutta siitä vähän myös mietteitä kertoa. Mä oon tainnut nähdä tuo Running Man. Olisiko episodi vai Muropakettisivuilla, mutta en ole nähnyt traileria. Oliko siitä traileria edes tullut vielä? Mä en muista. Alkuperäisen Running Man-leffan tietty on nähnyt joskus kauan aikaa sitten. Mikä on Niken lempi muna pääsiäisenä? Oma. Ne on aina kiva olla tallella. No ei. Kinder on aina paras pääsiäismuna. Ehdottomasti parasta suklaata muutenkin, tai lähestulkoon aina. Lainasin Conclaven kirjastosta eilen. Mahtavaa. Katoitko jo? Mitä mieltä? Piditkö? Hyvä leffa. Tykkäsin tosi paljon. Ootko käynyt katsomassa Presence-kauhuelokuvan? Itse kävin, oli vähän pettymys. Hyvä aihe, mutta huono toteutus. Ei, en ole. Siis mä oikeasti, mulla on nyt viime aikoina jäänyt ihan liian vähäisellä toi leffateattereissa käyminen, niin en ole kyllä kerinnyt käymään katsomassa. Itse luin Disney tekee kaksin karkkutehdään live action version tulossa ensi vuonna. Joo, niin oli ainakin juttu, mutta mä en tiedä, onko sitä, alettiinko se jo kuvaamaan, koska mulla vähän pelottaa se, että tai niin kuin siis ei nyt pelota, mutta siis mietityttää, että mikä on se niiden tilanne nyt näiden live actioneiden kanssa, että saattaa olla, että jos ei ole aloitettu vielä, niin niitä projekteja saattaa hiukan hidastuttaa, koska ne viimeiset ei ole ihan kauhean hyvin menestyneet. Ensi vuonna tulee 2 Star Wars-leffaa kanssa. Yksi on Mandalorian ja Grogu. Ei tukku yksi. Tämä Star Wars Mandalorian ja Grogu-leffa tulee ensi vuonna. Tietääkseni se on ainoa Star Wars-leffa, mikä tulee ensi vuonna. Siellä on nyt menossa Tokiossa Star Wars Celebration, ja siellä kerrottiin, että on tulossa se Star Wars Starfighter-leffa, mikä tulee 2027 vuonna, ja se on siis Deadpool hän Wolverine-leffan ohjaajalta Sean Levilta sekä sitten pääosassa Ryan Gosling. Sitten siellä ilmoitettiin myös tämä Maul-sarja, Maul Shadow Lord. Se on siis animaatiosarja, joka tulee Disney Plussaan. Se alkaa ensi vuonna Disney Plusassa. Kyllä tulee näitäkin odoteltua. Elokuva-uutisten nettisivuilta tarkisti vuoden 85 katsotuimmat Suomessa. Top 1 Uno Epsaniassa, 2 Tuntematon, Rauni Molperi, 307 Kuoleman katse, 4 Paluu tulevaisuuteen, 5 Rambo 2. Joo, se voi juuri olla, että näin oli. No, joskus kanssa tarkistin näin, mutta en nyt heti muista, mutta jos näin sanot, että tarkistit, niin ne varmaan oli. No se ei yllättänyt, että Uno oli ykkösenä ehkä, koska se oli tosi suosittu tuossa kohtaa. Sieltä oli juuri tullut, tuliko vuotta aikaisemmin toi Uuno Turhapuro armeijan leivissä, joka se katsotuin Uuno, niin Epsaniassa sitten yllättäen on tosi suosittu myös. Toi Tuntematon sotilas se sai kyllä paljon katsomista sinänsä, mutta ei ihan noussut sitten
niin korkealle kuin Uno, koska alkuperäinen oli ehkä monelle enemmän se suosiossa, niin jäi vähän sitten katsomatta. Ja Bondi nyt aina vetää, on vetänyt varmaan tosi hyvin muutenkin. Paluu tulevaisuuteen kova silloinkin maailmalla taitaa olla niin, että eikö Paluu tulevaisuuteen ollut se eniten lippuluukulla tienannut leffa. Siis siihen Kaksinkarkuteilla live actioniin, niin se paha äitipuoli, niin Catherine Hahn olisi täydellinen siihen rooliin. No, Catherine Hahn olisi täydellinen siihen rooliin, mutta olisiko se sitten vähän turha samanlainen kuin Agatha roolina. Ja Elisabeth Olsen siihen tähkäpään äidiksi. Ahaa, okei. No, siinäkin tietty. Aikamoinen fancasting. Smilein ekan osan katselin viime vuonna. Se oli ihan okei leffa. Toki siinä oli jumpscareja, mistä en kauheammin välitä. Joo. Mä en ole sitäkään vielä katsellut. Mutta se on muuten tosi jännä nyt, kun se tuli myyntiin, niin siinä on se kuva siitä Jack Nicholsonin pojasta, kun virnistää. Ja mä katon koko ajan aina, kun mä näen sen, että se on Jack Nicholson hohdosta. Se on niin kuin just sen ajan niin kuin Jack Nicholsonin näköinen. Se on niin näköinen, ehkä vähän nuorempikin vielä Jack Nicholson, mutta se on niin näköinen sillä virneellä, että mä aina katson, että se on joku Jack Nicholson leffa, että nyt tulee joku Nicholsonin leffa 4K-talta, ja sitten mä tää olikin Smile 2 julkaisu, niin samannäköinen. Milloin näet alkuperäiset Star Wars-elokuvat eka kerran? Mä en osaa sanoa. Mä olin hyvin nuori silloin. Mä oon nähnyt Star Wars-leffat eka kerta. Siis ne on näyteltyjä elokuvia, mitä mä oon nähnyt ensimmäisen kerran. Siis nuorena mä kattelin niinku just piirrettyjä. Leffateatterissakin esimerkiksi tuli katsottua jotain niinku Aladdinit, Leijonakuninkaat, näin. Mutta mä näin sitä aikaisemmin, koska mä oon ollut silloin tommonen noin 90, kun on Leijonakuningas ja Aladdin tullut. Mutta kotona mä oon nähnyt jo siinä kohtaa Star Warsit. Telkkarista tai VHS:stä, en ole ihan varma. Ja joko alkuperäiset Star Wars-leffat, muistaakseni mä oon nähnyt vielä Jedin paluun niistä ekana, niin joko joku niistä Star Warsista, tai se Jedin paluu just, tai sitten joku Bondi. Mä luulen, että se oli joko Vaaran vyöhykkeellä, tai sitten no, se toinen Timothy Daltonin leffa, koska ne oli silloin uusia sellatti, kun mä oon ollut niin kuin siinä just 90-luvun alkupuoliskolla tai sellatti, että on tullut VHS:llä, niin mä muistan, että meillä on kotona katsottu, meidän porukat on ne lainannut jostain, vuokrannut, ja ovat kattoneet, ja mä olen mielestäni kattonut niitä silloin kanssa. Ihan sellatti 90-luvun alkupuolella. Mä olen ollut sit varmaan just sellatti niin kuin 5, 6, maks 7, kun on niin kuin tullut katsottua. Varmaan, tai Star Wars, ne on samoihin aikoihin nähty, mä luulisin. Eikös ne uudet Star Wars-leffat tuu kummatkin eri vuosien toukokuussa? Joo, kyllä. Mielestäni tuli. Mandalorian ja Grogu tulee toukokuussa, ja olisiko tullut sitten se just se 27 sitten tää toinen. Aikamoinen riski pistää samalle kuule Avengers-leffan kanssa. Se toki molemmat on Disneyn, että Disney hallitsee sit aika lailla lippulukkuilla, että ehkä se on heille ihan taktinen veto. Siihen ei hirveän moni muu varmaan uskalla tulla, kun on Avengersia ja Star Warsia, että se on aika Disney-voittoinen kuukausi varmaan sitten silloin. Eilen sain päätöksen Lotrien pidennettyjen versioiden katsomisen. Toimii ja sai kohtauksen aukot umpeen. Gimli ja Lekolaksen kisailut ja keskustelut nauratti edelleen.
Mahtavaa, mahtavaa. Ö, Lotrien extended-versiot onkin ne ainoat, ainoat oikeat versiot, koska ne teatteriversioista on leikattu niin paljon pois. Silloin kun aikanaan Lotrit tuli, tuli teatterissa käyty katsomassa, sitten ne tuli myyntiin, VHS, DVD, mutta mä olin iso fani, mutta mä en voinut ostaa, kun se ilmoitettiin, että loppuvuodesta tulee pidennetty versio, niin mä en sitten ostanut itselleni niitä normiversioina, niin mulla ei itsellään ole olemassa mitään muuta kuin ne pidennetyt versiot. Toki niitä on nyt ostettu moneen eri formaattiin sen jälkeen, että on DVD ja Blu-rayta ja 4K:ta, mutta ne vaan on niin paljon parempia ne pidennetyt versiot, koska niissä teatteriversioista leikattiin niin paljon pois, se on niin moni kohtaukset, esimerkiksi Kuninkaan paluusta Saruman leikattiin kokonaan esimerkiksi pois, ja se niin kuin on tosi tärkeä siinä niin kuin alussa, että näkee sen niin kuin, se miten se liittyy siihen ja näin, ja se niin kuin hahmon niin kuin kaaren loppu, tarinan loppu, niin se toimii hiton hyvin, että se on ihan tyhmä, että se leikattiin. Siellä on paljon muitakin, siellä on vähän joidenkin mielestä ehkä turhiikin kohtauksia, mutta siellä on paljon hyviä sellaisia, mitä ei siinä teatteriversiossa nähty. Uunon kultakausi oli juuri 1985. Uuno piti aivan oikeasti pienempiä elokuvateattereissa pystyssä, kyllä. Niinpä. Ja sen jälkeen onkin sitten, niin kuin, no joo, ei voi sanoa sinänsä alamäki, koska olihan niitä niin kuin, heikompia vuosia jo aikaisemmin takana. Et se oli vain ne huiput silloin justiinsa. Oli ne kovat leffat siinä sitten niin kuin Epsaniassa ja Muuntoturvapuron armeijan leivissä. Ne on varmaan ne kovimmat lipputuloissakin tai katsojamäärissä, niin kuin Suomessa mitataan katsojamäärissä. Mr. Monkey, sori, että on vähän myöhässä, kävin katsomassa Sinnersin. Eihän se mitään. Mahtavaa, että tulit mukaan. Mitä mieltä Sinnersistä? Piditkö leffasta? Kävin Night Visions-festareilla, tuli katsottu 5 leffaa. Suosikkifestareilla oli A Demons. Mahtavaa. Meillä itse asiassa on, olikos nyt täällä Turussa? Eikö ensi viikolla on Turussa Night Visions-festari. Turussa se on hyvin pienimuotoinen, että muutama leffa tulee, no tänä vuonna se on tämä uusi teatteri, tässä Taiteen talossa. Sieltä tulee muutamia leffoja ja nyt ne oli tänä vuonna ottanut uudeksen, mikä Helsingin Night Visionsissakin on, että on käytettyjä leffoja myynnissä, että ihmiset saa tulla myymään sinne, niin sekin on mielenkiintoinen lisä, voi käydä katsomassa, jos se olisi jotain hyvää myynnissä. Mä en ole ihan varma, ehdikö mä itse käymään siellä vähän haasteelliseen aikaan tulossa ja töissä silloin ja näin poispäin. Hyvää iltaa kaikille. Hei, iltaa Taneli. Mahtavaa, että Tansku on messissä. Oliko hyvä leffa? Tykkäsitkö? Moi Tansku, ehdit paikalle. Moro panda poika. Mä kävin katsomassa pari niistä elokuvateattereissa ja muut TV:stä, vai näinkö ensin TV:stä? Niistä pari ja sitten käynyt katsoa leffateattereissa. Star Warsitkö? Lupa tappaa 89, Timothy Dalton, toinen Bondi, mikä aivan hemmetin niin, just näin. Ja mulla tuli koko ajan mieleen tämä View to a Kill, koska siitä puhuttiin hetki sitten, License to Kill, eli lupa tappaa, kill-sana jäi, mutta en muistanut. Niin joo, jompikumpi, joko vaaravyöhykkeelle, mutta mä luulen, että lupa tappaa, kun se on ajallisesti, niin kun se tuli jälkeen, niin 89, niin sitten se olisi ollut 90-luvun alussa VHS:llä semmoinen, että se on tullut katsottu, eli joko se on todennäköisesti ensimmäinen tommoinen niin kuin aikuisten leffa, tai sitten Star Warsista joku, ja muistaakseni Jedin paluu on eka, minkä mä oon nähnyt, sitten Star Wars, ja sitten ihan vikana vasta Imperiumin vastaisku, mikä tietää isoin twisti oli ehkä tiedossa, kun oli Jedin paluun nähnyt jo ensin.
Presence oli huono elokuva. Pettymys oli voi, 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 voi. Sinners oli ihan hyvä, 4/5. Mahtavaa. Mä miettisin, että pitäisi mennä leffaan se ehkä katsomaan, jos kerkeis vaan. Tilasin tänään vuoden 2013 Evil Dead-leffan Extended Cut Blu-rayna 3 €. Aika hyvä diili oli. No, oli todellakin Blu-rayna niin tuolla hinnalla. Mulla on kans toi vuoden 2013 Evil Dead, mutta en oo vielä nähnyt sitä. Evil Dead-leffoista muutenkin mä oon nähnyt sen alkuperäisen, ensimmäisen Evil Deadin, en mitään muuta niistä. En jatko-osia tai TV-sarjaa tai remakea. Pitäisi katsella jossain kohtaa Star Wars, että niin mä ajattelin, joo. Aku Hietikko, moro, morjes. Haluatko antaa mielipiteen mun lyhyt elokuvan trailerista, jos linkkaan sen? Ei ole julkisesti levitetty vielä, mutta olisi kiva kuulla early-mielipiteitä. Joo, laita ihmeessä tulemaan. Laita vaikka leffahullu at outlook.com. Mun sähköpostiin suoraan, mä voin sen siihen. Voit sä sen toki tietty tähänkin laittaa, jos haluat, että kaikki näkee sen. Paitsi jos ei se ole julkisesti levitetty vielä, mutta jos haluat sen julkisesti tässä levittää kaikille, niin ihmiset voi käydä katsomassa sen. Tai sitten voit laittaa sen leffahullu at outlook.com sähköpostiin, niin mäpä vilkasen sen sieltä jossain kohtaa. Mitä mieltä vuoden 85 Poliisiopisto 2? No, sehän on kova leffa. No, poliisiopistot on kovia leffoja. Kakkosessa anteeksi, mun on taas pakko ottaa käydä katsomassa IMDb:stä, koska mulla unohtuu noiden näyttelijöiden ja hahmojen nimet, niin piti käydä katsomassa ja vilkaisemassa, jotta muistan, niin Bobcat Goldthwait tulee mukaan tässä kakkosessa, ja se oli tosi hyvä lisä tähän, ja toi niinku erilaisuutta, ja sitten miten se hänen hahmonsa, kun tulee tämä Jed, miten se tulee mukaan näissä niinku seuraavissa ja näin, niin toimii niinku tosi mielenkiintoisesti, ja sitten kun tässä lähdettiin sinne ihan eri suuntaan, kun tässä on tämä eka komennus, niin ne ei ollutkaan sitten enää siellä poliisiopistossa niin kuin enää, vaan ne oli tämä ei ole poliisihommia siinä vaiheessa, se muuttui kivasti erilaiseksi verrattuna siihen ykköseen. Tietty sitten paljon tutut hahmot, niin kuin Mahoney ja Hightowerit, Tackleberryt, Jonesit, niin poispäin oli niin kuin mukana, ja sitten Mauseria oli ja näin poispäin, niin kyllä, ja en muista onko kertonut joskus, mutta toi Michael Winslow on muuten pirun hyvä koomikko, ja tietty äänet on se hänen juttunsa niin kuin poliisiopistoissakin, niin kerran nähnyt livenä, hän oli Turussa, niin käytiin kavereiden kanssa katsomassa, niin se on siis uskomaton, miten hienosti hän osaa tehdä, vaikka siellä olikin todella siis ala-arvoisen huono äänen toisto, hänellä se ääni ja äänijuttu on se isoin juttu, niin ei saanut selvää. Siis ne äänet tuli hienosti, ne erikoistehosteet, mutta ei saanut hänen puheestaan aina selvää. Se kaikus liikaa siinä tilassa ja oli vähän huono äänen toisto, joten siitä pikkusen miinusta, mutta siis tosi mahtavaa nähdä Michael Winslow livenä ja ne hänen äänetehosteet ja siis Star Wars äänet. Siis se oli oikeasti huikeat kohtauksia Star Wars-leffoissa, niin miten hän osaa niin kuin heittää ne kaikki niin kuin avaruusalusten äänet siellä, niin kuin, ja kaveri kysyi mut heti sen jälkeen, että hei, kuulostiko aidolta ja mitä mä oon mieltä, koska tiesi, että mä oon nähnyt monet kerrat, mä sanoin, että aivan täysin nappiin niin kuin heittää kyllä ihan niin kuin ne äänet. Todella kova äänin tekijä ja hienoa muutenkin huumoria hänellä. Hei, kävin katsomassa häntä täällä Jyväskylässä paviljongissa livenä. Sama oli ihan huikea keikka. Mahtavaa. Joo, toi Michael Winslow kävi Suomessa useammassakin paikkaa silloin. Mä en ole varma, kävikö useampana vuonnakin. Alun perin meidän piti mennä Helsinkiin katsomaan, ja se keikka peruuntui,
Ja se keikka peruuntui sellaisin, että me oltiin lähdetty ajamaan, meitä oli 3 kaveria, me lähdettiin autolla ajamaan niin Turusta Helsinkiin. Oltiin siinä sitten Salon kohdalla, öö, oltiin Salon kohdalla ja saatiin viesti, koska joku oli niinku, jollekin tuli tekstiviesti, että hei, Michael Winslow'n keikka peruttu. Että liput hyvitetään tai näin poispäin, bla bla bla. Mutta se oli sellainen, että okei, me ollaan matkalla juuri niin kuin, autolla kohti Helsinkiin, niin sitten me vähän mietittiin, että okei, no mitäs nyt sitten? Käännytäänkö me takaisin vai mennäänkö me silti Helsinkiin? Tätä sitten pähkäiltiin, että no kumpi se sitten tulee, on niin kuin järkevämpiä, mitä sitten tehdään. Muistaakseni käännyttiin takaisin kotiin sitten vähän aikaa, mutta mielestäni käännyttiin takaisin ja mentiin sitten johonkin baariin jonkun toisen kaverin kanssa. Että morjes, ei me mentykään sinne, nyt vähän suunnitelmat vaihtui. Mutta sitten se tuli uudestaan, onneksi se tuli ihan Turkuunkin, niin käytiin sitten katsomassa. Oletko nähnyt Sodomasta 20 päivää? En ole nähnyt. Nehän on jo vuosia puhunut Poliisiopisto 8, mutta mitään ei ole saatu aikaiseksi. Luulisi tässä jatko-osien ja remakeen boomissa tulevan jossain vaiheessa. No joo, siitähän on puhetta ollut vaikka kuinka kauan. Eikös Poliisiopisto 7 tullut 94 muistaakseni, eli Baltian rallaa sen 31 vuotta takapakkiin. Niin, ei vai oliko se 97? Niin onhan siitä jo hiukan aikaa. Joo, 94, niin onhan siitä jo aikaa jonkun verran, että ihme, ettei ne koskaan tehnyt. Sitähän puhuttiin vielä siis oikeasti tässä niin kuin ihan viimeisen 5 vuoden aikaan tai jotain, mutta nyt niistäkin on aika moni niistä näyttelijöistä jo tässä kuollut viime vuosien aikana, että saas nähdä, saadaanko me koskaan sitä. Sitä oli tarkoitus kai tehdä myös niin kuin semmoinen jonkunlainen periaatteessa legacy sequel tyylinen tai tämmöinen, että olisi jotain uusia ja sitten olisi muutamia niin kuin vanhoja. Ne uudet saattaisi olla näiden vanhojen lapsia tai jotain, mutta ei koskaan ole tullut. 94, niin, no. Mikä on sun lempi Paul Thomas Anderson-leffa? No nyt täytyy miettiä tuosta taas ja ottaa koko lista häneltä, jotta muistaa. Mä luulisin, että sanoisin ehkä There Will Be Blood, mutta katsotaan nyt Paul Thomas Andersonilta. Licorice Pizzaa mä en ole vieläkään muuten nähnyt. Enkä Phantom Threadia. Sehän piti katsoa, koska toi Daniel Day-Lewisin viimeinen leffa, no ei se sitten olekaan, koska hän on tulossa takaisin johonkin, oliko se hänen poikansa ohjaamaan elokuvan tai jotain. Inherent Vice, Mestari, on paljon mitä mä en ole nähnyt. There Will Be Blood, Punch Drunk Love, Magnolia, Boogie Nights. Kyllä mä sanoisin, että se on se on joko There Will Be Blood tai Magnolia. Mä en ole hirveän montaa, niin kuin, useampi on vielä näkemättäkin mieheltä, mutta niistä jompikumpi varmaan on suosikki sitten. Oman Phantom Thread, Master ja Magnolia en ole nähnyt. Phantom Thread on jo näkemät, mutta ja Master. Magnolia on kyllä hyvä. Tackleberry kuoli jo vuonna 1998. Hightower musta nainen, joita vuosia sitten, mutta on niitä useampi elossa. Joo, niin on siis just tää kimittävä, hitto ikävä, kun en muista näyttelijän nimeä, mutta joo, kuoli ei ole hirveän montaa vuotta aikaa. Mutta joo, onhan siellä paljon elossa ja voisi ihan hyvin tulla jatkoa.
toi, siinähän oli pitkään oli vielä semmoinen, että olisiko George Gaineskin ollut, toki hänhän kuoli 2018 vai mitä se oli, mutta siis pitkään oli semmoinen, että hän kuoli joku 98-vuotiaana, niin pitkään oli juttua silloinkin jatko-osasta, että oltaisiin saatu hänet, ei 2016, hän oli silloin 98-vuotias, niin kauan oli juttua, että oltaisiin saatu jatko-osa, niin että hänkin olisi ollut vielä mukana, eli Lazard. Morbius, paljon onnea. Sisällinen poika täytti myös tänään vuosia. Mahtavaa. Ja mahtavaa, että olet mukana. Ja onnea sinne sisaren pojalle myöskin. Hynde, The Master Tale Will Be Blood, aivan lemppari PTA-leffoja. Joo, siis Masteri pitäisi katella siitä on ollut paljon juttua ja olisi semmoinen. Ja nythän on tulossa se uusi tänä vuonna, One Battle After Another. Siinä oli Leonardo DiCaprio pääosassa, mutta sitten oli Benicio del Toro ja Sean Penniä ja niin poispäin. Sitäkin oli traileri tullut, mutta mä vähän jätin sitä katsomatta, koska se on semmoinen leffa, että mä kiinnostaa niin paljon, että mä en välttämättä halua tietää etukäteen siitä mitään. Mestarin There Will Be Bloodin ja Inheriting Vicein on häneltä nähnyt. No mitäs mieltä, mikä on Maisan suosikki näistä? George Heinz Lazard syntyi muuten Helsingissä vuonna 1917. Joo, muistan, että hänellä oli suomalaiset juuret sitä kautta, mutta eikös melko nuorena muutettu kuitenkin pois. Mä en tarkkaan muista, että oliko siinä, hän syntyi Helsingissä, mutta kun nuorena muuttivat pois, sitä en muista. Tästä on ollut juttu kyllä, että hänellä on suomalaista sukujuurta, mutta eikö se ollut oliko hän britti, niin oliko toinen vanhemmista suomalainen, nyt en muista. Masterin katsomista odotan innolla, varsinkin kun on Joaquin Phoenix. No se on se yksi syy, minkä takia se olisi pitänyt katsoa jo monta vuotta sitten. Phoenix tekee kuulemma hyvän roolisuorituksen siinä. Fanit toki muitakin Joaquin Phoenix-leffoja, mitä en ole nähnyt, mutta toi varsinkin on semmoinen, että pitäisi katsoa. Paul Thomas Anderson on kuitenkin semmoinen hyvin omalaatuinen tyyli myös tehdä leffoja. Aina hyvä syy muutenkin katsastaa hänen leffojaan. Joo, kyllä. Oma lemppari Phoenix-rooli on Beau is Afraidissa. Siinä on hyvä rooli, kyllä, mutta ei kyllä ole oma suosikki silti. Hän vetää kyllä hyvin siinä, mutta mä tykkäsin, no nyt tää lähtee traileritkin pyörimään, kun mun piti katsoa se Come on, mikä tuli hiukan aikaisemmin, niin mä tykkäsin hänen roolistaan siinä esimerkiksi enemmän kuin Beau is Afraidissa. Osittain voi olla siinä, että Beau ei ihan iskenyt niin paljon. Mutta mä myös sanoisin, että Phoenixilta kyllä meikäläisen lempiroolit häneltä on Walk the Lineista, jossa hän näyttelee Johnny Cashia, tai sitten Joker-leffa. Ne on niin kuin ehdottomasti omia lemppareita ehkä Phoenixiltä. Mutta en mä niistä leffoista silleen tykännyt. Henkilöhahmot ei ollut mitenkään pidettäviä, enemmänkin inhottavia, ärsyttäviä. Jotenkin ne oli omituisia leffoja.
Paul Thomas Andersonilla on tosiaan semmoset leffat usein, että ehkä There Will Be Blood ainakin niin on niin no, että kun nyt mulla lyö koko ajan tyhjää tänään. There Will Be Bloodis Daniel Day-Lewisin roolisuoritus ainakin on pirun mahtava. Jo pelkästään se, ja siitä hän voitti Oscarinkin silloin aikanaan, niin on kyllä kova, mikä on semmoinen. Muuten se leffa pitäisi katsoa uudestaan, mä oon sen kerran vaan nähnyt, ja pitäisi uudestaan katsoa. Aina puhutaan paljon siitä, ja Paul Thomas Andersonin leffoista muutenkin pitäisi katsella uudestaan. Mitkä kovimmat suomalaisten näyttelijöiden roolit isoissa Hollywood-tuotannoissa? Jasper Pääkkönen tuossa Black Klansmanissa. Se on varmaan semmoinen kova rooli. Peter Frantzen oli tässä Vikings-sarjassa Pääkkösen kanssa myöskin. Toki mä en ole katsellut sitä sarjaa, niin mä en osaa siitä ehkä sanoa, mutta se on ainakin kova. Laura Pirn tässä Foundation sarjassa tekee tosi hyvän roolisuorituksen. Mitäs muita mulla sitten olisi? No näin nyt tuli äkkiseltään mieleen. Nyt lyö muuten sen verran tyhjää äkkiä tähän. Mutta hei, palataan taas. Lähden kohta nukkumaan. Kaikille oikein hyvää loppupääsiäistä sekä viikonloppua kuin myös. Ja hyvät yöt sinne. Ynde, lempparit sua kuin Phoenix-leffan Her. Mä en ole vieläkään Heria kattonut. Se on kyllä siis, se on niinku, mun olisi pitänyt se katsoa jo silloin uutena, kun se tuli, mutta en ole jostain syystä katsellut. Hyvää yötä, Kimmo. Hyvät työt ja samoin Panda. Hyvää synttäriä. Kiitos vaan tuntematon käyttäjä, sotilas. Kiitos. Kiitos ja saa nähdä mihin aikaa pääsen nukkumaan. Vaikka heti, jos siltä tuntuu. Edelmanilla voi olla kovin Mission Impossible. Totta. Itto vielä, miten mä taas unohdin. Just mä juttelin Edelmanin kanssa ja Häijyt kakkosessa mulla tuli paljon sen roolisuorituksesta mieleen myös toi Mission Impossible-leffan rooli ja näin, mutta jotenkin unohtui. Kyllä, se on hyvä rooli hänelle siinä leffassa. Ei pääse, tätä ei voi skipata. Oikein, Kitipanda, sun voi aina luottaa. Toki jos mä lopetan nyt, niin sit sä pääset nyt nukkumaan, mutta ehkä nyt ihan vielä. Se on vaan kiva vattassa vähän kiertää, niin se on mukavaa, kun ei pysty lopettamaan. Mä jään tänne mä lähden pois livestä, sä jäät kirjoittelemaan sillä aikaa. Okei, hyvä. Se on ihan hyvä, niin ei turhaa. Mä jätän kameran päälle kuvaamaan tätä mun hyllyä. Sä voit kirjoitella siellä paljon viestejä. Sitten kun mä herään aamulla, niin mä voin katsella ne siitä sitten ja vastailla niihin. Ja tulee mukava tämmönen. Tulee kipeät sormet ja herkät korvat. Tai ei välttämättä, jos ei ketään puhumasta. Siinä menee aika. Siinä on vaan se, että aamulla pitää lähteä suht aikaisin Sällin futispeleihin, niin ei siinä oikein ehdi aamulla näitä lukemaan, jos sä kirjoittelet paljon viestejä yön aikaan. Mä ehdin aamulla syömään ehkä aamupalan, käymään vessassa ja koirien kanssa ulkoa, ja sitten melkein pitää varmaan lähteäkin jo futispeleihin. Luet siellä sitten. Ja joo, en mä koskaan kirjoita paljon lyhyitä pätkiä, mutta tosi paljon peräjälkeen ainakin. Siinä on. Hei, me ollaan kuitenkin aika pitkään menty. Missä se on Pandaman random-kyssärit? Tulee lyhyitä. Niin. Random-kyssärit. Hei, Panda. Täytyy muuten mainita. Nämä on niin mahtavat nämä MPS-villasukat. Kitineistä. Ne on tässä hollilla.
Ihan vaan, jotta mä voin näyttää ja mainostaa, kuin mahtava panda oot. Saatiin kaikki tämmöiset tyylikkäät. On hienot sukat, ole hyvä. Niino, kiitos. Kiitos oikein paljon. Tyylikkäät. Vaikka mikäläinen onkin leffa niin hullu, niin myös sarjakuva hullu, Marvel hullu ennen kaikkea. Ja mä voin näyttää, se on se meikäläisen nyt paras synttärilahja, kun mä pyysin paremmalta puoliskolta pikkusen Marvel Omnibussia, Daredevil, The Man Without Fear, Brian Michael Bendisin Daredevilia sisältävä Omnibus, ja tää on kyllä kova. Mä oon tästä lukenut en ihan puolet vielä. En ole ihan puolessa välissä vielä, mutta on kyllä lukenut paljon kaikkea muutakin aina, mitä pitäisi katsoa ja näin, niin on jäänyt. En ole vielä kerinnyt, mutta vähän osittain haluan myös säästellä, koska tämä on kyllä kova. Tykkään paljon ja on ollut kyllä tosi hyvää. Ihan innoissani olen sitä lueskellut. Ja pakko saada jatkoakin sille Omnille varmaan hommattu, että saa luettu jatkoon. Mä luulen ainakin, että pakko niin kuin saada se hyllyyn fyysisenä kanssa, ettei pelkästään digitaalisena sitten lue sitä jatkoa. Panda Random kyssäri. Minkä merkkinen on sun mikro? Sä oletat, että mä muistan ulkoa mikron merkin. Se mikro on kyllä tuossa ihan vieressä, koska mä kuvaan tätä keittiössä, niin kuin ehkä joku tietää, missä on tää mun nurkkaus. Meillä on tämmönen tila täällä niin kuin perällä. En tästä näe sitä. Enkä tietenkään viitti millään noustakaan ja katsomaan sitä. Nousenpas perään. Vastaus on Whirlpool. No niin, Whirlpool. Se on toki vaan hetken varmaan, koska se on rikki. Se muutakin se, kun siis se joskus kärähti kerran niin, että siellä on hirveä sellainen palannut jälki siinä ovessa. Siellä ei ole valotoiminnassa ja sen lisäksi se perhana ei pyöri, se alaosa, joten siinä käy niin, että se on toiselta puolelta hiton kuuma, kun se on toiselta puolelta hiton kylmä, koska se ei pyöri, se ei lämmitä sitä tasaisesti, niin pitäisi uusi ostaa. Nyt hävisi ne kaikki leffakommentit. Niin no, Panda alkoi puhumaan kaikennäköistä randomia. Kattoisitko Jammu Siltavuoresta kertovan elokuvan, jos sellainen tehtäisiin? No riippuu varmaan, että millainen leffa se olisi ja ketä siinä näyttelisi ja olisiko se sellainen. Pääsano. Se monista eri asioista riippuu, että tulisiko katsottua. Mulla on Samsung-merkkinen mikro. No niin, mahtavaa. Niin, kiitos. Mutta eikö Whirlpool tee pesukoneita? En edes tiennyt, että on mikrojakin. Kyllähän Whirlpool tekee kuule kaiken näköistä. No, iso merkki, eikös ne ihan tee hellojakin? Uuneja, muistaakseni. Panda heräsi horroksesta. No nähtävästi. Suomalainen rikoselokuva, jossa Jammu ja sitten Lohtander. Oho. No katsoisin tietenkin, koska se on sopiva Lohtander. Se olisi hyvä syy katsoa. Haluaisin nähdä sen kyllä. Oiva Lohtander on pirun kova näyttelijä. Mulla on sellainen muistikuva myös, että eikös hänellä ollut just synttärit. Kyllä, tällä viikolla, 15. päivä. Herra täytti 83 vuotta. Paljon tullut ikää jo tässä kohtaa. Lohtander olisi ulkonäkönsä puolesta sopiva Jammun rooliin. Mutta ehkä vähän vanha kuitenkin siinä mielessä. Vai olisiko se semmoinen niinku semmoinen
niinku elämänkerrallinen elokuva, että nähtäisikö siinä eri vuosien, niin, jammua sitten, että olisiko tämä niinku nuorempana näyttelisi joku muut näyttelijät eri vaikka 3, 4 eri aikakautta, en tiedä. Onko tämä sama Jammu kuin Jammu Setä? Panda joo, Jammu Setä. No niin, ei tarvinnut edes vastata, kun se oli siinä seuraavaksi. Joo, lapsuudesta kuolemaan asti. Mutta sitten tehdään se ovelasti niin kuin päinvastoin, eli mennäänkin kuolemasta lapsuuteen asti. Sit se olisi vähän tämmöinen Benjamin Button tyylinen. Lohtainen näyttelisi Jammua vanhuksena, jotkut muu nuorempana. Peter Frantzen siihen keskiosaan ja sit nuoremmaksi joku nuorempi. Onko siellä lipussa sitten Rio? Lipussa sitten Rio, voi ei. Nyt mä en ymmärtänyt. Lipussa Rio. Kuolema? Vai? Mitä? Lopussa. Leffan lopussa Rio kuolema. Niin. Mä ajattelin, että Rio eli kuolema, mutta lipussa. Sori Panda, mä en osannut ajatella lopussa. Mä ajattelin, mikä hiton lippu, mistä puhutaan. Joo, se voisi olla aika hyvä. Joo, Frantse. Niin, eikö? Se olisi, kyllä sillä menisi katsomaan. Jos elokuva olisi ihan kenen tahansa suomalaisen elämänkerta-elokuva, jos se olisi niin, että se olisi useampi näyttelijä ja siinä olisi Frantzen ja Lohtander, niin se olisi jo pakko nähdä pelkästään niillä kahdella. Kertoo ihan kenestä vaan vaikka kiinnostaisi edes ketä se, niin kuin, kenestä se kertoo se niin kuin, elokuva, niin silti menisi katsomaan. Ketkä on sun lemppari Daredevil-kirjoittaja ja piirtäjä? Mä en osaa kaikkia aikakausia aina sanoa. Kaikkihan kehuu aina Ed Brubakeria. Mä en ole sitä Brubakerin aikakautta lukenut, joten mun pitää sanoa niistä, mitä mä oon lukenut, niin joko Frank Miller tai Chip Zdarsky. Ne on varmaan ne kovimmat. Brian Michael Bendis, mulla on se menostosa, joten mä en osaa kokonaan vielä sanoa. Siinä on tosi hyvää settiä kyllä. Ja sitten on, hetkonen, onko se Charles Soule, niin sitä mä on jonkun verran, pitäisi lukea kyllä lisääkin. Mä innostuin sitä, koska se Souleen runi liittyy vahvasti tähän Daredevil Born Again-sarjaan, niin sitä jonkun verran luin tuolta digitaalisena. Olisi myös kiva saada tuommoisena omnibuksina hyllyn se. Oikeastaan niin muutkin tietty. Onko nähnyt Bodomin legenda 2006, missä oli muun muassa Kai Lehtinen? Muistaakseni kävi leffassa sen katsoa silloin aikanaan. Ei kun hetkonen. Ja kun mä kävin katsoa sen uudemman version, sen Taneli Mustosen Bodom-leffan. Se tuli 2016. En mä muistaakseni oo mitään muuta Bodom-leffaa nähnyt. Leffalopussa niin katsottiin jo J-Artist. Mitkä on leffailun top 5 kotimaiset leffat? On ehkä kauhean helppo kysymys. Laittaa joku järjestykseen top 5 kotimaiset leffat.
Mä en nyt osaa ehkä sanoa järjestystä, mutta niin kuin sanotaan nyt äkkiseltään, mitä tulee mieleen, niin Pahat pojat, Häjyt, vaikka voi olla, että Häjyt 1, Häjyt 2, kumpi on parempi, mutta niin, Uno Turhapuro armeijan leivissä, tää uusin Louhimiehen tuntematon sotilas ehkä, ja Kummelin kultakuuma, koska täytyyhän Kummeli olla mukana ja kultakuuma on loistava. Sanotaan vaikka semmoinen. No on niin vaikea, kun niitä on niin paljon. Itsellä olisi ainakin siivoton juttu. Siis Pahat pojat on kuvattu täällä päin, missä mä asun siis osittain. Noniin, no Panda ootkin yksi paha poika kyllä. Se on täysin varmaa. Se on varmaan semmonen. Ja piti tarkistaa oikein, että mikä on siivoton juttu. Mä en ole nähnyt siivoton juttu-leffaa kyllä, tietääkseni ainakaan. Tuttuja paikkoja näkyy ja menen repi pankkiautomaattiin seinästä. No, missä nykyään on pankkiautomaatteja melkein, niin mihin sä nyt menet repimään? Älä sä rupee kuitenkaan Panda semmotti tekemään. Älä sä rupee pahaksi Panda. Sä oot niin hyvä. Ollenkaan kannata. Syö sä siellä vaan kuule kuolan kanssa eukalyptyksiä, niin hyvä on. Harrastat samalla kungfuuta. Tarvii rahaa, niin me kaikki tarvitaan. Kungfuusta tuli mieleen, että niin Karate Kid leffa, mikä on nyt tulossa ja näin poispäin. Oli jossain haastattelussa Ralph Macchio. Herra oli saanut karates mustan vyön. Hän oli silloin, kun hän aikanaan nuorempana näytteli alkuperäisessä Karate Kid-leffassa, niin niiden jälkeen karateen. Hän kyllästyi siihen, mutta sitten hän sanoi, että kun hän oli alkanut tekemään tätä Cobra Kai-sarjaa, niin hän taas innostui karatesta sen verran, että hän oli ilmeisesti saanut nyt mustan vyön jopa karatessa. Ja kova kaveri toi Karate Kid. Danielsen. Kung Fu Panda-leffat on kyllä todella mahtavia. Tykkään Kung Fu Panda. Se on kyllä täysin totta. Juontaako muuten nimi Panda Kung Fu Pandasta vai jostain muusta? Rakkaudestasi juuri panda-eläimeen vai jotain muuta? Ei. Jaa, ei sitten. Vaan mistä? Mistä tulee panda? Voi olla, että on joskus puhuttu aikaisemminkin, mä en vaan muista. Vuoden 85 kovimpia leffoja on Elää ja kuolla LA:ssa. Suomen ensi-ilta oli myöhemmin kuin Jenkeissä. Vuoden 86 puolella. Elokuvassa on kuuluisa stuntti Dar Robbins. Joo. Elää ja kuolla LA:ssahan on legendaarisen kova. Mä en ole nähnyt sitä vuosiin. Mä en muista siitä juuri mitään. Mutta joo, totta. Se on tietty kans yksi legendaarisen kova leffa. Olikohan niin, että mulla ei sitä mun listassa edes ollut tässä, koska mä en ole sitä niin kuin nähnyt, niin se on voinut unohtua. Tai sitten kun sä yrität katsoa jossain netissä, niin on aina vaikea katsoa just, että mikä on tullut vuonna 85 ja sitten se, että täytyy aina ottaa just huomioon, että koska se on tullut meille ja muualla, niin ne on välillä myös vaikea, koska netistä kun katsoo, niin se näyttää joskus pelkästään sen niin kuin lokaation mukaan, että mitä on tullut, niin se voi olla välillä vähän vaikea, siksi ei välttämättä ollut omalla listalla. Se vaan tulee siitä, kun pandat on niin söpöjä, ne tykkää syödä paljon ja laiskotella, niin ajattelin, että ne on samanlaisia kuin mä, niin sieltä nappasin ja nyt on jäänyt se nimi käyttöön. No hei, sehän on täysin totta ja mä niin kyllä samaistun tähän hommaan.
Öö, tota, tota, toi. Mutta tämä on just semmoinen, että on nimimerkki, kun jäänyt elämään, että enhän mä osaa sua kutsua edes oikealla nimellä, että se on ihan mahdoton. Sen takia se on aina niin kuin panda. Et, seuraavaksi kun nähdään livenä tuolla Helsingissä Comic-Conilla, niin en mä osaa sanoa mitään muuta kuin panda, koska se on niin jäänyt elämään. Dar Robinson korjaan. Mm-hmm. Elä ja kuolla LA:ssa on loistava elokuva. Willem Dafoe, todella hyvä pahis siinä. Dafoe on kyllä todella kova aina, vaikka en nyt siitä leffasta suoranaisesti muistakaan. Jahas, onko kanavalla tullut muutama uusi tilaaja lisää? No, 1069 näyttää olevan tällä hetkellä tilaajia. Ellen tuosta väärin äkkiseltään katsonut, eli kiitos kaikille, jotka olette kanavan tilanneet. Ja oikein paljon katsotaan, jos saadaan joskus kanavalla täyteen taas joku merkkipaalu. Nyt se oli 1069, ehkä 1070 ja sitten 1100 vielä tässä joskus ehkä ja niin poispäin. Niin muistakaa hei, Leffahullu YouTube-kanavan jäseneksi voi aina liittyä. Se ei vaadi kuin euron tai pari kolme. Sieltä saa eri tasoja eri hintaan ja niillä sitten näkee esimerkiksi videoita ennakkoon, jos sieltä tulee arvostelua tai mikä ihmeen tai jotain leffan ostelua, unboxauksia tai leffakaupassa käyntejä tai haastatteluja tai mitä kaikkea tulee, niin kanavan jäsenet näkee sitten niitä ennakkoon ja sieltä sitten tietenkin muitakin. Mä yritän niitä kilpailuja myös jäsenille laittaa ja yritän saada arvottua ehkä ne aiemmatkin palkinnot pikkuhiljaa, se aina vaan jää ja unohtuu, mutta jossain kohtaa nekin tehtyä. Ja sen lisäksi tietenkin aina voi laittaa superchattia, supertykkäystä. Niistä sitten tulee euro pari tähän suuntaan jossain kohtaan, kunhan YouTube vaan niitä rahoja aina lähettää. Ne lähettää siis aina, kun se summa ylittää sen 70 €. Eli kerran YouTube on rahaa jo lähettänyt, koska mainokset ovat päällä, niin sitä kauttakin onneksi hieman tulee rahaa. Ja kuten lupasin, niin sitten kun rahaa täältä YouTuben puolelta tulee, niin totta kai niillä täytyy ostaa sitten esimerkiksi leffoja ja tehdä niistä sitten joko jonkunlaista unboxausta ja kiittää kaikkia jäseniä ja siitä, että on saanut hieman jotain ostettavaa tai sitten ihan käydä leffakaupassa ostelemassa jotakin ja tehdä siitäkin sitten videota. Eli kannattaa ihmistä liittyä jäseneksi, jos haluaa tukea kanavaa jollain pienellä summalla. Kaikki kutsuu pandaksi. Siellä sitten pitää kutsua vikkaniksi. Aivan. Anteeksi, Pili. Kuususi. Niinpä. Hehe. Se on hauska numero. Siinä on kuutonen ja yhdeksikkö. Se usein naurattaa. Sehän on juurikin näin. Joo, tosiaan tässä pitäisi lisää tehdä arvosteluja. Mulla on käynyt niin hassusti nyt ensimmäistä kertaa varmaan vuoteen vai kahteen, että mä oon kaikki mun aiemmat arvostelut ja muut videotkin jo käyttänyt, eli mitään ei ole odottamassa, ei ole plakkarissa siellä jemmassa mitään, ja se on vähän ikävää, että ei ole mitään niin kuin, minkä voisi laittaa. Sen takia nyt on vähän vähemmän myös tullut, pitäisi ehtiä kuvaamaan jotain, ehkä ensifiilikset tosiaan Last of Usin kakkoskaudesta ja Andorista kenties tuossa. Ja sitten vähän Clint Eastwood-leffoista ehkä, kun herra tosiaan 95 täyttää. Ja sitten pitäisi muutamia leffoja ehkä katsella, mitä voisi arvostella. Ja
niin saada. Yksi pitäisi editoida, yhden nauhoitin, siitäkin on itse asiassa aikaa jonkun verran, mitä mä en ole koskaan muistanut editoida, niin saisi senkin tehty jossain kohtaa. Nahtia. Mutta pitääpi saada ne jotakin, muuten jää pahasti sisältököyhäksi, kun ei ole mitään muuta kuin tämä live ja sitten sen jälkeen ei ole mitään odottamassa. Nyt se lasi on taas automaattisesti täyttynyt. Niin on. It's magic. Joo, niin siksi pitäisi katsoa vähän leffoja, käydä leffateatterissa ja kotonakin katsastaa, jotta saa sitten tehtyä. Kenen haastattelua olet jännittänyt eniten? No kyllä siis niin kuin haastattelun tekemiset niin on vähän semmosia, että niin kuin, aina jännittää pikkusen oikeastaan kaikki, joka kerta kun menee jotain niin kuin haastattelemaan. Sanotaan, että Tuukka Temosta nyt on haastateltu onneksi niin monta kertaa, että se ei enää ihan hirveästi jännitä. Mutta sit joskus tulee se semmoinen, että se alkaa vähän niin kuin, usein meillä Turussa varsinkin, jos on nämä lehdistönäytökset, niin se on just niin, että sit tulee se leffa ja sen jälkeen on se haastattelu, niin välillä tulee se kesken leffaakin, alkaa jo pikkusen jännittää, että jaha, nyt pitäisi jotain jututtaa näyttelijöitä tai ohjaajia ja näin poispäin, että se pikkusen saattaa välillä jännittää. Viimitteeksi, kun oli tämä Häjyt-haastattelu esimerkiksi, niin siellä oli niinku esimerkiksi Markus Selini, Samuli Edelmani, on niinku todella, ja Aleksi Mäkelää, niin on sellaisia ikonisia nimiä, kenen niinku leffojen parissa on tullut kasvettua ja on nähty niitä vaikka ja kuin fanitettu, niin tietty niidenkin kanssa oli vähän jännää, että pääsee juttelemaan, mutta sitten on just sellaisia niinku aiempia, että niinku, silloin kun ei ollut niin montaa tehnyt, niin ne varsinkin sieltä saattoi olla sellaisia, että jännitti niinku vielä enemmän, että nyt on niinku paha että vähän yllätyksenä. Sitten esimerkiksi tämä viimeksi, kun oli tämä voi itku, ollaan taas niin myöhässä, että ei ajatus kunnolla kulje, kun oli toi Monika Lindemanin ja Darren McStayn haastattelu tästä Thai Rest-leffasta, niin se tuli ehti kuitenkin niin englanniksi, se oli vähän pikku jännitys, kun se tuli just niin kuin semmoinen, että vähän jännitti, niin se, ja sitten isona Marvel-fanina, kun me päästiin silloin Marvel Podcast Suomen puolelle, pääsin haastattelemaan Iman Vellaan, joka näyttelee siis Miss Marvel, Kamala Khania, niin se pikkusen jännitti. Ja se oli vielä semmoinen, että siinä oli niinku semmoinen odotus, että oli niinku, toimi netissä Zoomin kautta tai jonkun, ja sitten siinä oli semmoinen, että siinä odotettiin kauan ennen kuin se oma vuoro, ja sitten sä pääsit haastattelemaan, ja sitten siellä vielä kerrotaan, että hei, nyt sulla on näin ja näin paljon aikaa, että koitaisiin pikkuhiljaa, niin sanottiin, ja sitten vielä englanniksi pitää apua, niin kyllä oli vähän semmoinen, että okei, ne on ainakin äkkiseltään tulee mieleen heti miten. Al Pacinokin täyttää ensi viikolla 85 vuotta. On se kova. Joo, pitäisi varmaan joku Al Pacino-leffakin sen lisäksi niin kuin ehkä kertoo, miettiä, että arvostellaan joku. Mutta kun ei aina muista, että ketä täyttää koskakin, ja Clintti nyt oli vaan semmoinen, että tuli mieleen, että hei, hän täyttää paljon. Yritä saada Clintin haastattelu siihen Clintin 95 lähetykseen. No joo, sekin tietty. Mä en takaa, että mä välttämättä kerkeen tekemään Clint 95 mitään niin kuin tämmöistä live-lähetystä silloin. Mä ainakin arvosteluja mä koitan tehdä useamman Clintin leffoista ja koitan saada niin kuin just jotain muita podcastajia arvostelemaan
ja höpöttämään meikäläisen kanssa niistä, mutta mä yritän myös tehdä Clintti liveä toukokuun aikana, mutta hän täyttää sen 95 toukokuun viimeinen päivä muistaakseni, ja meillä on just niin kuin silloin se muutto meneillään, niin kuin, tai no, isoimmiten siinä, niin mä en takaa, että mä välttämättä saan sitä just silloin tehtyä. Et katsotaan, miten aikataulu menee, ja siinä on toukokuun loppukesäkuun alussa sen verran kaiken näköistä, että ihan varma en oo, että miten, mutta jollain tavalla arvostelu ainakin tulee. Yksi on kuvattu, sen verran voin taata, että yksi ainakin tulee. Ootko katsonut ne Arskan ja Stallonen dokumentit Netflixistä? Ne on todella hyviä. Joo, olen katsonut. Arskan varsinkin tykkäsin, kolmiosainen, niin se oli hyvin, siinä oli katettu paljon aikaa. Syltyn tuli enemmän mieleen, että siinä oli hän niin isossa, että siinä oli vähän liikaa jätetty tiettyjä asioita ja aikakausia käymättä läpi. Esimerkiksi ei puhuttu mitään cliffhangerista tai rennystä, koska he ei ole niin kuin väleissä ja näin, niin on vähän niin kuin ikävää tommonen, että siinä oli muutenkin, se jäi muutenkin niin paljon lyhkäisemmäksi. Mä olisin toivonut isompaa ajanjaksoa. Arska toimi siinä mielessä paremmin. Toki Arskallakin vähän ehkä kaunisteltu tiettyjä asioita, että ei ollut tästä niin kuin, erojutusta ja näin poispäin siellä huomioon otettu tai jotain tiettyjä asioita, mutta silti se oli paljon kattavampi ja mä tykkäsin siitä Arskan niin kuin enemmän. Tuliko paremmalta puoliskolta kommentteja sun Tampereen nostoksista? No siinä ehkä, että kun tuli ostettu parikin figuuria hyllyyn, niin sinänsä pikkusen ehkä tuli, varsinkin kun sanoin hinnat, mutta ei nyt niin hirveän pahasti sinänsä. Terminator tuhoaja elokuvan vuoden 84 leffa. Ensiltä Suomessa oli vuoden 85 puolella. Niin oli joo. Mutta tämä on just tämmöistä, sitä on tosi vaikea aina muistaa, että mikä leffa on tullut koskakin, koska sitten ne on niinku erikseen, että se on tullut 84 alun perin ensi-iltaan, mutta sitten meillä vasta 85. Tuohon aikaan oli vielä tosi usein ne, että saattoi mennä puolikin vuotta tai pidempään jotkut leffat, että tuli ensi-iltaan. Toki nykyäänkin tulee joku tietyt pienet, esimerkiksi Oscar-ehdokkaat on usein, moni voi olla semmoisia, että ne tulee meillä vasta niin kuin Oscar-gaalan jälkeenkin esimerkiksi paljon myöhässä. Tai siis pitää ottaa huomioon se, että minkä sä lasket sen elokuvan ensi-ilta päiväksi, koska joskus saattaa tulla joku leffa tulee syksyllä vaikka jossain Jenkkien filmifestivaaleilla. Se saa siellä niin kuin ensi-illan, mutta sitten se niin kuin suurelle yleisölle se ensi-ilta voi olla vaikka tammikuun puolella, joten se ensi-ilta, niin kuin, että kumman vuoden sä lasket sen, niin kuin, että on sen leffan ensi-ilta, silloin kun se on saanut sen ensi-esityksen jollekin pienemmälle yleisölle, vai se, mikä on sen iso ensi-iltapäivämäärä. Näkin on tämmöisiä. Terminator-leffaan sekä Liftari-leffaan. Kyllä. Terminator, tuhoaja. Kakkososa on mielestäni parempi. Jatko-osat. No siellä on ihan, kolmosessa on ihan hyvää juttua. Nelonen oli ihan kiva, semmoinen hyvin erilainen niin kuin, lähetin viesti vahingossa. Okei. Vitosessa, kutosessa ihan ok juttui. Ei ehkä ihan niin hyviä, mutta ihan viihdyttäviä sinänsä, mutta onhan ne aika kaukaa siitä alkuperäisestä kahdesta. Nythän tuli se uusi Terminator. Mikäs se oli? Ei se ollut, olikohan se Zero? Ihan pelkästään. Terminator Zero, se Netflixiin se anime-sarja. Mä eka jakson katoin, mutta ei vaan napannut. Jäi täysin niin kuin kesken. Pitäisi ehkä katsoa enemmän. Onko teistä joku nähnyt sitä
Terminator-anime-sarjaa. Ja mites, onko porukka käynyt leffassa katselemassa viime aikoina mitä? Ja entäs TV-sarjoja? Onko Last of Usin kakkoskausi korkattu jo? Eka jakso tuli. Odotatteko innolla? Star Wars Andor-sarjan kakkoskausi alkaa ensi viikolla. Ja meikäläinen tosiaan oli itse katsellut sen koko kakkoskauden jo, ja siitä tulee mietteitä jossain kohtaa. Pystytkö laittaa Predator-elokuvat järjestykseen? Ykkösenä alkuperäinen Predator, koska se nyt on vaan hiton kova, arska. Se on helposti se paras. Sitten mä sanoisin, että on Prey. Mä sanoisin, että se on toisiksi paras. Sitten mä sanoisin, että on se Predators. Sitten varmaan Predator 2. Ja sitten varmaan The Predator. Ja jos pitää ottaa huomioon Alien versus Predator-leffat, niin ne tulee... Niissä on oma viihdearvo, että se eka Alien vs Predator varmaan menee johonkin sinne väliin, ja se toka osa ehkä sinne ihan viimeiseksi, jos se otetaan huomioon. Siitähän on tulossa nyt kesäkuussa Disney Plussaan se animaatioleffa, mikä on siltä samalta tekijältä kuin toi Prey. Ja oli tulossa se Badlands kai jossain kohtaa erikseen myös, mikä sille niin kuin Preylle jatkoo. Tämä on niin kuin eri tämmöinen periodi-elokuva, missä sitten predatorit hyökkää eri ajanjaksoilla. On feodaali Japania ja muuta kaikkea, niin on tulossa. Daredevil katsottu ja Lego Ninjago uutta kautta katsottu. Daredevil Born Again oli kyllä kovakin, kovempi. Ei silti ehkä ihan 10, mutta siis todella kova kuitenkin oli. Lego Ninjagouta, sitä meillä ei ole lapsetkaan enää hetkeen katsellut. Meidän likka kattelee enemmän tollaisia, sanotaan nyt ehkä enemmän tommosia tyttöjen sarjoja tällä hetkellä, ja meidän sälli katsoo aika lailla YouTube-videoita, joten ei ole Ninjago hetkeen ollut. Miksi ei ne missaa parhaat sarjat? Niin, en tiedä, sun pitää pakottaa kantoja, on ne jo ihan varma. No onko uusin Ninjago-kausi, missä se näkyy? Onko se Netflixissä? Onko se jossain muualla? Mä en tiedä, mä en katso Ninjagoda. Tuleeko se jotain muuta kautta? Chudubudu. Mä en katso Ruutu ja Netflix. Ne tulee molemmat samaan aikaan molempiin vai? Tuleeko ne jakso kerrallaan, kausi kerrallaan? Ja tulee telkkarista mun mielestä. Joo. Kyllä meidän muksut aina välillä on se hetki, että kun ne taistelee tosi usein siitä, että mitä ne katsoo, kun toinen haluaa katsoa toista ohjelmaa ja toinen toista, niin sitten joskus se on semmoinen, että ne ottaa sen keskitien, niin se on aika usein Ninjago, kun sitä molemmat suostuu katsomaan, mutta aika lailla he katsoo niitä vanhoja jaksoja. En mä ainakaan ole huomannut, että ne olisi mitään uutta Ninjagoa katsellut. Voin olla väärässäkin. Pohtinut, että pitäisikö käydä katsomassa Soderberghin Black Bag, kun sitä on kehuttu. Joo, no. Mä en ole edes kuullut mitään. Mulla on mennyt varmaan ohi sitten. Black Bag-leffa kokonaan. Soderbergh on kyllä ihan hyvä ohjelma. Sinne näyttäisi olevan Fassbenderia ja Gustav Skarsgårdia, Kate Blanchettia ja niin poispäin. No, mä en ole mitään kuullutkaan tosta. Ihan hyväkin ehkä. Voin katsella sitä, kun ei tiedä hirveästi mitään. Joo, siis sieltä tulee 10 jaksoa eka ja sitten loput 10
10 jaksoa. Vähän niin kuin Netflixillä usein tulee niitten, tuleeko ne sen takia, että ne tulee usein Netflixiin, että tulee tuollatti ryppäissä. Vähän niin kuin seuraavaksi, kun tulee se Sandman, niin se tulee ensi osa jaksoista ja sitten tulee seuraava osa. Netflix tekee aika usein niiden, jakaa ne kaudet tollatti. Ei ole tullut käyty leffas, viimeksi ollut Captain Americaa tai Brutalisti katsoa. Ensi kuussa meidän Thunderboltsin katsoa. Oikein Thunderbolts. Hyvä. Joo, Captain Americaa käytiin katselemassa. Se pitäisi pikkuhiljaa tulla Disney Plussaankin. Se tuli nyt digitaalisesti ostettavaksi. En ole varma, tuliko se vielä vuokrattavaksi, mutta ostettavaksi ainakin tuli. Puolet vuokrattavaksi oli tulossa vasta vähän ajan päästä. Tulisi Disney Plussaa, voisi katsoa uudestaan. Näyttäisi tulla paremmalle puoliskolle myöskin. Että Part 2 tulee syyskuussa vasta, niin en tiedä miksi noi tulee, mutta kauheita aina odottaa. Niin se usein on. Sarjoista on vaan vanhoja salkkareita ja One Piecea kattonut viime aikoina. Last of Usin kakkoskauden otan DVDlle kirjastoon, niin sitten katon sen miesystävän kanssa ja The Penguinia otan kirjastoon. Niin. Eli teillä ei ole maksia käytössä vai sitten ihan muuten vaan odotat fyysistä vuokraversioon. Toi salkkareita en ole vuosikausiin katsellut. Sekin on semmoinen, ehkä pitäisi katsoa. Kerran vuodessa vähintään on semmoinen salkkarihaastattelupäivä, pääsisi haastattelemaan salkkareiden tekijöitä. Se on aina alkuvuodesta ennen kuin alkaa uusi kausi, toi pääsisi haastattelemaan. Ei vitti mennä haastattelemaan sillä, että morjes vaan kaikki. En ole koskaan katsonut sitten varmaan 15 vuoteen salkkareita, mutta morjesta vaan. Jokai se nyt silti voisi mennä tiettyä haastattelemaan, mutta joo. Ne on aina Helsingissä, niin se on vähän tuommoista. Terminator-leffaan ja Liftariin liittyy hauska muisto. Kumpi oliko 18-leffa ja yritin vuokrata kumpaakin. Liftari ei saanut vuokrattua. Terminaattori sain vuokrattua 16-vuotiaana. Okei. Mä en muista koskaan, että olisi ollut sellaista, että en olisi saanut vuokrattua. Joko mä oon ollut niin, että mä en ole yrittänyt sit niin kuin nuorena koskaan mitään sellaisia leffoja vuokrata sitten. Mä en muista, että olisi tullut ikäraja niin kuin vasta, että olisi jotain leffaa saanut vuokrata tai näin katella. Ehkä mä en alaikäisenä sitten katsonut niin paljon niin kuin muuta kuin telkkarista niitä sellaisia leffoja, mitä en olisi saanut katsella, että ei ehkä ollut sitten vuokrattu. Leffateatterissa mä muistan joskus jotain K18-leffaa käyneeni katsomassa joskus. Olinkohan mä sitten 15, 16, mutta niin kuin muuten en nyt heti niin kuin muista ainakaan. Mufasan näin töissä, sen unohdin. Ei ole maksia käytössä. Sulla on hyvä työpaikka, jos siellä on elokuvan näite. Mä en näe leffoja. Täytyy töitä tehdä perhana. Meillä ei voi leffoja katsella. Ihme homma. Pitäisi voida. Eikä mun pitäisi olla töissä leffa-alalla, leffateatterissa tai sitten leffakaupassa, missä voisi katsella samalla aina leffoja siellä. Tai sitten pitäisi olla jossain tuotantoyhtiössä töissä. Voisi katsella aina, niin kuin sanoit, että jaaha, onpas hyvä leffa. Yleensä on tyyliin Disney Plus tai Netflix mulla. No mullakin on, tällä hetkellä mulla on Disney Plussa, Netflix, ne nyt on aina, Sky Showtime, Prime Video ja Max. Ne on aina. Olikohan mulla jotain muuta? No Britboxi. Mä en ikinä muista, että kun me käytä sitä. Se nyt vaan on ilmanen meikäläiselle, niin kuin Disney Plussakin. Disney Plussaa mä sentään katon ja niiden ennakkoin, mutta Britboxi vähän unohtuu aina.
Ei tule niin paljon katsottu. Mites muuta? Onko meillä jotain muuta hyvää leffaa tai sarjaa, mitä on viime aikoina katseltu? Tai haluaako joku muuten vaan kertoa vaikka vuoden 85 leffoista vielä? Tai oliko niitä hyviä suosikki pääsiäisaiheisia leffoja heittää ilmoille? Tai onko joku semmoinen, että katseleeko te niin kuin pääsiäisaiheisia leffoja? Jeesus-leffoja tai jotain muuta? Tai onko Pandalla joku random kyssäri? Nyt luo tyhjää. Mieti sitä. Mieti sitä. Mun pitää miettiä sitä, että sulla on luo tyhjää. On niin se on. Mietin sitä. Sitä mä mietin, selvä. Siinä on hyvä miettiminen. Mm-hmm. Mm-hmm. Joo. Tosiaan niin tuossa olisi Thunderbolts-leffa tosiaan tulossa 30. päivä tätä kuuta. Ja siitä sitten heti seuraavalla viikolla olisi Helsingissä toi Comic-Con Finland tai Heroes Comic-Con Finland, kummalla nimellä vaan kutsuukaan, niin se olisi 90. ja 11. päivä, ja sinne meikäläinen on menossa. Onkos muut menossa Heroes Comic-Coniin, ja jos olette menossa, niin tulkaa ihmeessä morjenstamaan sinne. Panda ainakin on tulossa, eikös jee, ja katsotaan, jos sieltä saataisiin jotain Leffahullu-kanavalle kuvattua, tai ehkä Marvel Podcast Suomeen, vähän ehkä sarjakuvan tekijöitä siellä moikkaamaan ja tuttuja ja katsoa, mitä kaikkea kivaa siellä on. Jos olisit vaatekappale, niin mikä olisit? Niin, tämä on vähän vaikea. Pitäisikö se olla teepaita, niin se olisi niin kuin ympäri vuoden käytössä. Niin ei olisi semmoinen, että jos mä olisin niin kuin shortsit, että mut hylätään moneksi kuukaudeksi johonkin kaapin perälle. Teepaita on aina käytössä. Olisi ainakin hyvin pidetty. Käytin virkistyspäivänä katsomassa 6 päivää sitten 100 litraa sahtia. Joo. Oliko millainen? Sitä on ihan hyvin kehuttu ainakin jotkut. Mä en ole sitä nähnyt, mutta jotain kuulin ihan hyvä leffa. Yleensä piratoin suurimman osan elokuvista, mutta jos elokuva on oikeasti hyvä, niin ostan fyysisen kopion. Ai. No, Kissalan pojat on vähän tommosia pahiksia. Harrastaa piratointia. Meikäläinen ei ole piratointia enää vuosikausiin harrastanut. Joskus ehkä. Ei semmoista. Mutta fyysisenä aina tai sitten tulee suoratoistoista katseltua tai leffateattereissa ja kaikkea niitä yhdisteltynä. Mä tulen sinne Helsinkiin todellakin. Sä tietysti tulet koukkaa tätä kautta ja niin haet mut täältä, näin mennään yhdessä sinne. Eikö siihen? Niin mun tarvitsisi sitten niin yksin mennä. Ja takaisinpäin. Se on se tärkeää, ainakin takaisinpäin, eikö vaan? Hyvä, se on sovittu. Kiitti Vanda. Tiesi, että suhun voi luottaa. Se paljon koukkaa, jos tätä kautta. Koukkussa aika paljon. Ei se mitään. Suoratoistopalvelut on niin kalliita, niin on pakko jostain säästää. No suoratoistopalvelut on kalliita, varsinkin jos niitä on useampia. Ja kaikkien hinta nousee koko ajan ja ihan niin kuin kauhea, miten paljon ne maksaa. Sitten jos niitä on ihan hirveän paljon, niin sitten ainakin on kallista, jos on kaikki käytöstyyli. Väntä. Todella kallis tapahtuma mun mielestä. Heroes Comic-Con vai? Kui?
Ei kai se nyt niin kallis ollut. Öö, 35 € päivä. Perjantai, eikö lauantai on 40. Ja sunnuntai. Ei nyt ihan hirveän kallis sinänsä, jos miettii. Toki mä ostin silloin noin Blind Birds sen koko viikonlopun, niin siinä vähän säästi. Sitten oli tietty jotain niin kuin erikoislippuja, millä pääsi sitten näitä tähtiäkin tapaamaan ja näin, mutta ne sitten onkin ehkä ihan pikkusen kalliita. Ei vielä voi väsyttää. Voi. Kyllä hyvin voi. Pitää harkita sitä nukkumaan menoa myös, koska tietää, että aamulla pitää ajoissa herätä ja mennä sinne sällifutis peleihin. Sen lisäksi, että hitto vielä mulla vattassa kiertää niin pahasti, että kohta täytyy oikeasti mennä vessaan. Ihan hauska arvosana. 3,5. 100 litraa sahtia. Minun piti ehtisin unohtaa, että mikä. No niin, se on ihan hyvä, että oli edes. Se on ihan hyvä arvosana kuitenkin. Mä en muista se, että toi on vaan lipuhinta ja muista ne kaikki tavarat, joita Niken kanssa sieltä ostetaan. Mitä Panda ostaa siis mulle. Kiitos Panda. Synttärilahjat sieltä mulle. Hyvä. Joo, ja sitten sen lisäksi, että niin siellä on koko viikonloppu, niin se syöminenkin jotain maksaa. Mä nyt onneksi meidän kaverin tykö, niin yöpymään, niin ei tarvitse sentään yöpaikasta maksaa, mutta syömisetkin maksaa jonkun verran. Sinne voi upota jälleen rahaa. No jonkun verran ehkä. Nikke tyhjentää koko paikan ja ilahduttaa vaimoa uusilla hienoilla ostoksilla. No ei se ihan koko paikkaa voi tyhjentää, ei sillä ihan siihen ole rahaa kyllä kuitenkaan. Autan Nikkeä. Hyvä. Tyhjentävän paikan. Mahtavaa. Ostat mulle juttuja, eikö vaan? Hyvä. Perfect Days on paras elokuva, mitä 2020-luvulla tullut. Okei. Parhaat päivät. En ole nähnyt yllättäen. Piti vaan tarkistaa, että mikä se oli. Perfect Days oli kyllä yksi viime vuoden parhaista leffoista. Mikä on Niken karaoke-bravuri? Ei mä hirveästi laula karaokea, niin ei mulla ole mitään bravuria. Hirveästi tarkoittaa, että en mä laula karaokea. Joskus ollut ehkä jonkunkaan laulaas, mutta en mä aikoihin käynyt. Kato, meidän kaveriporukas ei oikeastaan ollut hirveän montaa, joka harrastaisi. Meillä oli yksi kaveri, joka kävi niin kuin meidän kaveriporukasta laulaa karaokea. Se oli niin hyvä, että sen kanssa ei menty yhdessä laulaa, koska se oli vaan niin hyvä, että sitä oli ihan hyvä, mukava kuunnella. Että mä itse niin harrasta semmotti. Milloin tulee Marvel Suomi-podcastin uusi jakso? Sitten kun me saadaan kuvattu. Seittiarviot 3 on kuvattu, se tulee seuraavaksi. Se tulee tässä lähipäivien aikana, ja Nikke saa senkin editoitua. Ja sitten tulee varmaan se Tampere-kupli-ostokset ja sitten toinen unboxausvideo, mutta uusi jakso on heti, kun me saadaan sen nauhoitettu. Ollut vähän haaste, kun toi Jenna on ollut kipeänä tässä nyt pidemmän aikaa. Hän oli keuhkokuumetta ja näin, niin ihan vielä en osaa sanoa, koska me päästään nauhoittelemaan se uusin jakso. Mutta sieltä tuli se meidän Hämähäkkimies-lehtijakso juuri ulos, joten jos sitä ei ole katsottuna, niin kannattaa käydä katsastamassa se. Mennään sitten Comic-Con viikonloppuna laulaa.
ilman muuta Panda. Sehän oli, eikö Jennan bravuri ollut käydä aina karaokeassa myös, niin kai mennään porukaan sitten. Kai se on pakko. Mä otan kanssa mun kaverin mukaan, kenen kanssa mä sinne on menossa. Kenen tykö mä oon yötä. Mikä top 3 Bond-tunnusbiisit? Ei että. Mä yritän miettiä. Oi että. Mikä olisi? Mä luulen, että Skyfall, GoldenEye, olisiko sitten Diamonds Are Forever tai Goldfinger. Sitten, kun toi on nyt paha oikeasti, niitä on niin monta hyvää. Mä tykkään myös kyllä ihan tosta No Time to Die-biisistäkin tossa. Ja sit toi se Casino Royalessakin on ihan hyvä biisi. Tuli kuultu silloin tosi paljon, soitettiin radiossakin tosi paljon. Itse asiassa näistä uusistakin on kyllä, mä tykkään oikeastaan aika kaikistakin niistä. No noin äkkiseltään. Live and Let Die on myös ihan hitsin hyvä muistaakseni. Joo, voi olla, että Live and Let Die. Ehkä sekin voi olla, että se nouseekohan se sitten sinne top 3 ehkä. Jos se olisi Skyfall, GoldenEye ja Live and Let Die. Vai olisiko se Skyfall, Live and Let Die ja Diamonds Are Forever? Osaa päättää. Niitä on liian monta hyvää. Mutta tuossa nyt ainakin osa semmoisia, mitä tulee mieleen. Tulin juuri Pirtukirkosta ja katsomasta Tuure Kirveläistä. Eli kirkko, jossa vedetään pirtua. Niin, se on ihan pirtupäissä ja se on Tuureen käynyt katsomassa. Aikamoista. Live and Let Die, Skyfall ja View to a Kill. Okei. Live and Let Die ehdottomasti kovimpia, mutta on yllättävän paljon kovia. Niin on. Ja mä tykkään tosi paljon Skyfallista. Mun mielestä Adele muutenkin tosi hyvä laulaja ja mukava katsoa jossain tuli, oliko se Yle Areenassa, missä oli silloin se Adelen se keikka, kun se teki sen comebackin, kun se lopetti uransa ensin, mutta sitten se teki niitä pikku comebackeja, missä kävi laulamassa tuolla Los Angelesissa siellä observatoriossa ja sitten siellä oli noita hirveä määrä kaikki julkiksiakin katsomassa ja näin, niin kovia biisejä vääntämässä ja se on tosi hyvä ääni. En mä nyt tietty sanoa, että ei jollain toi Shirley Bassel on hyvä ääni tai Tina Turnerilla, mutta niinku jotenkin. Ja mikä se on se näistä uusista? En mä muista. En mä jaksa googlettaakaan. Kestää liian kauan. MPS-kiertue milloin? Mihin me mennään kiertueelle? Minä Jenna ja Ossi ja siellä on paikan päällä sinä ja se onkin sitten siinä vai?
kierretään ympäri Suomea ja siellä on yksi ihminen paikalla. Tänne tietenkin. Mäkin tuun. Hei, mahtavaa. No niin, siellä on jo 2. Tänne tietenkin. Niin siis teille vai teidän huudeille. Kaurismäen teatteriin. No niin, sä puukkaat meidät sinne. Kaurismäki on sun kavereita, niin sanot sille, että Marvel Podcast Suomi on tulossa sinne, että näytätte Marvel-leffoja, ne varmaan näyttää siellä tosi paljon Marvel-leffoja, että näin poispäin. Mutta saattaa olla, että tosiaan me ollaan tietty Jennan kanssa sinne Comic-Conilla tulossa, meillä ei siellä ole mitään Marvel Podcastin paneelia tai mitään, mutta saattaa olla, että Turussa järjestetään kesän lopulla jotakin, missä saattaa olla, että Marvel Podcast on paikan päällä. Ja juttelemassa jostakin ehkä sarjakuva-aiheisesta elokuvasta tai sarjakuvista tai jotain Marvelista varmasti. Mutta kerrotaan siitä lisää. Jahka on lisää kerrottavaa. Onhan se kesäkuussa. Ei, se on heinäkuussa. Sori. Koska se meni Beksä puolesvälissä heinäkuuta. Sä et pysty ollenkaan. Niin, armeijassa. Onko se silloin koko, no, jos se on heinäkuun loppupuolella, niin heinäkuun alussa, niin se menee heinäkuun alussa. Kato, loppukuussa, jos se on loppukuussa, niin oot sitten kato viikonloppuvapaa, niin pääset hyvin Turkuun tulemaan. Ei se ole ongelma eikä mikään. Tykkäätkö enemmän Deadpoolista vai Kick-Assista? Hahmona vai leffana? Deadpoolista. Kick-Ass leffa on kyllä ihan hyvä. Toki tämä jatko-osakin ihan hyvä, mutta ei niin hyvä. Se eka leffa on kyllä tosi hyvä. Mutta kyllä Deadpool, kaikki leffat on kyllä niin hyviä ja hahmona myöskin semmoinen. Toki ehkä Kick-Ass on se samaistuttavampi, se voisit periaatteessa, jos mietit, että sä voisit itse periaatteessa olla Kick-Ass, niin ehkä se on samaistuttavampi sinänsä kuin Deadpool, mutta tästä tapauksessa täytyy sanoa Deadpool. Molempina. Itse tykkään enemmän Kick-Assista. Aaron Taylor Johnson. Se oli ehkä hänen semmoinen iso läpimurto ennen kuin hän näytteli Marvel-leffassa Quicksilveria ja sitten näissä muissa rooleissa, missä hän on ollut viime vuosina. Joo, kyllä. 2 oli kyllä aika se oksennuspuikko siinä oli kyllä hauska. Niin no siis se 2, se oli ihan hyvä, mutta se 1 on siis tosi hyvä leffa, että niinku siihen nähden se 2 tietty on vähän semmoinen keskinkertainen. Se niinku 1 toimii tosi hyvin. En ole kyllä Kick-Ass-sarjakuvaa koskaan niinku lukenut sellatti. Mulla on semmoinen muistikuva, että luinkohan mä sitä ihan alkuun. Sehän on siis Mark Millarin kirjoittama ja sitten toi John Romita Jr. kuvitti sen. John Romita Jr. on yksi meikäläisen lempikuvittajia Marvelillakin, niin oli ja sittenkin. Mä luin sen varmaan alkuun silloin ehkä sen leffan jälkeen. On semmoinen muistikuva ainakin. Ja Mark Millar on tietysti tehnyt isoja tarinoita myös niin kuin Marvelin puolelle. 1 4/5, 2 3/5. Varmaan jotain sitä luokkaa. Ei ole hetken nähnyt niitä. 1
ykkönen voi olla, että se on vähän parempikin kuin 4/5. Se voi pikkusen nousta, 4,5 kanssa ehkä. Matti poisti jonkun. Ai, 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 ai. Paha, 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 paha. Joo, tässä alkaa tosiaan väsy vähän painamaan ja muutenkin vähän semmoinen toi vatta kiertää sen verran, että tulee oikeasti kohti tarve mennä WC:hen. Muistakaa he ihmeessä, pistäkää kanava tilaukseen, jos ei se oo jo, näette aina, koska tulee sitä uutta sisältöä, ja pistäkää peukku, jos tykkäätte tässä, ja Leffailukanavan jäseneksi voi liittyä, ja sitten jäsenille on kaikennäköisiä etuja, ja sitten sieltä aina tulee europari tähänkin suuntaan. Ja totta kai voi jättää myös supertykkäyksiä ja kommentteja. Sissäkin tulee pari pientä euroa tähänkin suuntaan sitten. Saattaa olla, en ole itsekään nähnyt ykköstä hetkeä. En ole kans kumpaakaan. Mitä mieltä olet uudesta Jurassic Parkin trailerista? Se näytti hyvin tämmöiseltä seikkailulliselta. Se näytti niin, että se vähän yhdistää ehkä Jurassic Parkiin, mutta pikkusen tämmöiseen Indiana Jones-maiseen aarteen metsästykseen. Vaikutti siltä, että se traileri herätti ihan kiinnostuksia, vaikka se edellisen trilogian niin loppu oli vähän semmoista, että en ihan tiedä, että haluanko mä, että sitä jatkoa tulee. Ja kyllä se ihan kiinnosti kuitenkin, että ihan mielenkiintoista. Siitä on tietty aikaa, kun mä sen traileri on nähnyt. Ja jos sitten tuli joku uusi, niin mä en ole nähnyt. Kohta tulee Niken kakkosliveä. Ei mitään semmosia. Hyi sua. Tehdään kakkosjuttuja nyt tähän aikaan illasta hittavia. Voitko tehdä enemmän trailer-reaktiovideoita? Viime kerrasta onkin jo niin paljon aikaa. Munhan piti siis tehdä niitä, niin kuin, että niistä tulisi useamminkin, mutta sitten on tosi vaikea saada aikataulutettu niin kuin trailer-reaktio. Mulla oli tarkoitus silloin jossain vaiheessa, mä teen niin kuin uutisia ja sitten tekisin välillä trailer-reaktioita ja sitten tulisi niinku arvosteluja, mutta sitten kun niinku jossain vaiheessa mä huomasin, että ei mulla ole aikaa tehdä näitä kaikkia niinku trailer-reaktiot ja uutiset ja näin. Sitten mä joskus miettisin myös, että pitäisikö tehdä semmoinen vähän niin kuin podcast-maisempi, missä olisi niin, että siinä olisi ehkä jotain uutisia mukaan, jotain trailer-reaktioa ja sitten olisi se leffa-arvostelu niin kuin lisäksi, mutta sitten se olisi aina vaan silloin tällöin periaatteessa. Että, katsotaan, miten on aika tehdä joskus. Hyvää yötä, katsokaa elokuvia. Aina pitää katsoa elokuvia. Se live on sitten vain jäsenille. Et sä näe sitä Vanda sitten. No, nyt ei Vanda puhu jäsenvideosta ilman, että se näkee itse niitä. Ai, se nyt on kauhean kiva. Vanda meidän eniten kommentoija varmaan, ja sitten hän ei näkisi ollenkaan liveä, kun ei ole kanavan jäsen, kun Panda ei ole vieläkään löytänyt sitä jäsennappulaa piilotettuna. Se onkin jännä, miten se on piilossa. Liityn nappia ei ole olemassa. Se on kyllä jännä, miten sitä ei ole olemassa. Pääseekö mä täältä toiseen selaimen tai toisessa ikkunassa katsomaan? Nyt mun pitää mennä varmaan kanava tuolta ja tuota. Ei muokkaa.
Mistäs löytyy? Onko täällä jossain erikseen sellainen? Bla bla bla. Bla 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 bla. Ahaa. Mut ei tois varmaan Johanny. Katsotaan. Osaanko mä tän täältä näin? Nyt on kyllä oikeesti. Miten tää voi olla niin, että mä en löydä täältä ollenkaan. Ei täällä oo. En mä löydä täältä erikseen asetuksista mistään sellaista, että se ei näkyisi. Jotkut on ainakin kerran sen nähnyt, koska kanavalla on jäseniäkin. Niin, jännä juttu. Se on hävinnyt. Se on yksi iso mysteeri. No se on yksi iso mysteeri. Varsinkin kun ei täällä erikseen näy asetuksissa sellaista niin kuin kohtaa, että tiedätkö, että mistä on ei. Täällä ei täällä vaan löydy semmoista erikseen. Ei. Ja ei löydy. Koska niinku kun se on vaan niinku osalle se näkyy ja osalle ei, niin miten se voi olla, että se näkyy osalle, mut ei osalle? Jos täällä oli ei täällä ole täällä jäsen joo. Ei. Ei täällä oo semmoista. Ei vaan oo. No, ehkä mun pitää etsiä se tuolta joskus asetuksista, koska muuten mun menee loppuli vielä siihen, että mä yritän etsiä semmonen. Asetus on päällä, että estää pandan liittymisen. No ilmeisesti. Mystinen juttu. Mulla se liity kohta näkyy. Noniin. Niin siis täällä kaikilla muilla näkyy. Ja pystyn liittymään muiden YouTubettajien jäseniksi, mutta Niken en. YouTube-algoritmi hylkii jostain syystä tuo. Mutta vaan mun kanavan osalta. Se näkee, että se on liian kova jäsen. Sitten tulisi liian kova jäsen, niin ei anneta sen liittyä. Kiitti vaan YouTube. Niin. Onko sä etsinyt kaikki mahdolliset laitteet? Sä oot kattonut tietokoneet ja pärit ja puhelimet ja se ei ole millään niistä missään löydettävissä. Koska jos mä menen mun kanavan etusivulle, niin mutta voiko mä sitä itse nähdä ees? En.
Aika jännä. Aika jännä, että niin, enhän mä sitä itse varmaan näekään, koska sehän nyt on no niin, joo, joo, niin. No siis puhelimella en ole varma, onko koneella. Pitää tutkia lisää mysteeriä. Kyllä, menepä koneelle ja avaat sieltä kuule niin koneelta äkkiä YouTuben ja meikäläisen kanavan ja katso, näkyykö siinä liity kohta. En mä nyt edes kiitti vaan. Siinä olisi ollut yksi. Miksihän sun livessä tulee tosi paljon mainoksia? Ai tulee vai? Mikä on tosi paljon? Tuleeko niitä vartin välein? Vai useammin? Tai jotain. Mikki on laittanut mainokset täysille. Siis siellä on, kun siis YouTubessa on semmoinen kohta, missä niin on, että saa mainokset päälle aina laitettu erikseen. Se kysyy sitä, jos aloittaa niin kuin livenkin tai luo sen liven, niin siellä on kohta, että mainokset, mutta mä en säätänyt sitä erikseen mitenkään, että niin kuin paljon tai vähän, joten jos niitä tulee liikaa, niin, niin sanokaa ihmeessä, niin mä koitan ensi kerralla laittaa sitä vähemmän, koska mun mielestä sitä sai säädetty niin kuin ihan niin kuin pienemmällekin määrälle, että ei ole sit niin kuin liian paljon. Mä yritän tutkia sitä ensi kerralla. Mä en tosiaan tiedä, kun mä en itse sitä niin kuin näe, että kuinka paljon niitä mainoksia tulee tässä liven aikana. Onko tässä, tää on nyt vähän päällä 3 tuntia kestänyt, että onko siinä tullut niin kuin just vartin välein, 5 minuutin välein, puolen tunnin tai mitä. En muista, että muiden liveissä on mainoksia. En ole varma, olisiko tullut 5 vai 7. Okei. Sitä voi ajatella, ne menee kanavan tukemiseen, niin ei haittaa lyhyet mainokset. Hei, kiitos. Kiitos oikein paljon. Mä toivon kanssa, että se ei haittaa liikaa, niin ehkä sieltä joskus tulee muutamat pikku roposet tännekin, koska aina kun sieltä tulee mainosia, niin aina sieltä tulee joku pikkusumma tähänkin suuntaan niistä mainoksista. Mä en ole tosiaan katsonut, mikä se live-asetuksen, mikä se on. Mä oon aina laittanut sen perus, niin kuin vaan mikä siinä on. Mä en tiedä, että oliko se paljon vai keski vai vähän. Ja muut. Jos taas muille ei ole tullut, niin mä en ole varma, että onko se jättänyt sen tarkoituksella aina pois livestä, ettei livestä tuu. Mun ne kanavat voi tietysti olla niin, että ne saa muutenkin jo niin paljon enemmän rahaa, niillä on enemmän jäseniä esimerkiksi tai niin paljon isommat näyttökerrat videoissa, niin ne saa jo niin paljon enemmän, niin ehkä ne ei tarvi esimerkiksi livestä sitä rahaa. Mä saan itse muutamia hassuja euroja aina täältä niin kuin silloin tällöin, niin siksi on ihan hyvä, että edes mainoksista tulee sitten pikkusen. Sama se on niin kuin muissa videoissakin, että kun mulla ei nyt viime aikoina ei ole ollut niin sanottua hittivideo YouTuben puolella, vaan noita arvostelutkin on kaikki jäänyt siihen 50 80 väliin niin sanotusti, että ei ole hirveästi noita yli 100 näyttökertoja ollut, niin ja jos jää näyttökerrat tosi pieniksi, niin ei myös sitä kauttakaan tule sitten rahaa niistä mainoksista, niin olisi se ihan mukavaa sieltä joskus niitä pikkusen YouTubelta niitä rahoja saada, niin vaikka ei nyt niin paljon sieltä ehkä voikaan saada, että voisi työt lopettaa ja elää pelkällä YouTubella, koska en mä ehkä niin kova luokan tubettaja ole. Mutta ehkä edes pikkusen saa lisää rahaa, niin paljon ne trailer-reaktiovideot keräs katsoja. Onko ne yleensä suosittuja?
Mä en ihan hirveän montaa tehnyt trailerin reaktioa silloin. Ö, ö, ö. Katsotaas, kun mä yritän katsoa, että onko täällä erikseen. Bla, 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 bla. Nyt mä muuten huomaan jotain. Ö. Mutta trailerin nurkkaukset, no ne on kerännyt katsojia 100 ja 200 välillä, mutta kun jos niissä näkyy sen leffan traileri, niin YouTubehan ei kelpuuta sitä mainosjuttua. Siihen ei tule mainoksia, koska siinä näkyy se traileri, kun se ei ole mun omistuksessa se itse traileri, niin silloin YouTube ei suostu kaupallistamaan sitä videoa, niin tuommoisesta trailerin reaktiovideosta ei voi saada niinku sitä mainosrahaa ollenkaan. Niin siihen mielessä, jos niinku siltä kannalta niinku, miettii, että olisi hyvä kaupallistaminen, niin siinä toki, jos sä reagoit traileri ilman sitä traileria, niin joo mutta mun mielestä aika hyvä olisi sellainen, että siinä niin kuin olisi sitä pikkusen sitä itse traileriakin, jotta tietää sentään paremmin, että mistä puhuu. Mutta ei siis se ole mikään syy, että niin kuin, en mä tarkoittanut, että se olisi syy, että miksi mä tekisin, niin se on vaan jäänyt, että ei ole hetkeen tehnyt mitään semmoista, kun ne on välillä aikaa vieviä, ja sitten pitäisi olla niin kuin enemmänkin kerrottavaa, tai olla, että okei, tämä leffan traileri on semmoinen, että se kuulostaa hyvältä, että vähän ehkä muutakin sanottavaa, näyttäpä hyvältä ja mielenkiintoiselta. Marvel Podcast Suomen puolellekin meillä tuli niitä trailerin reaktioja jossain vaiheessa. Nekin niin kuin lopetettiin vähän niin kuin periaatteessa yksi, että aina kävi vähän niin, että sitten kun tuli se uusi traileri jostain Marvel-leffasta, niin meillä ei ollut just silloin aikaa tehdä siitä. Ja sitten se meni taas sen verran, että okei, ei meillä ole aikaa tehdä, ja sitten oli taas seuraava jakso, mitä me suunniteltiin, että pitää tehdä, niin sitten ei vaan oikein, niin kuin, ei kerkeä. Ja siksi me otettiin vaan jossain vaiheessa, että hei, tehdään semmoiset lyhyet mietteet sitten aina niihin jaksoihin, ilman että meillä niin kuin olisi siinä sitten enempää niin kuin reagointia. Mutta mä pistän ehdottomasti mieleen tänne, kirjoitan sen ylöskin oikein. Niin mä katson, jos sieltä jotain hyviä trailereja, vaikka niin kuin just tullut tai tulossa, niin mä kirjoitan tee traileri, reaktio, video tai videoita. Alkaa vähän väki vähenee täällä näköjään, kun viestejä ei tule. Mitä sitten ei vaan ole juttu tuulella? Ei välttämättä ole. Tai sitten, kun mä sanoin jo joku aika sitten, että väsyttää, että pitää ruveta lopettaa, niin ihmiset katsoivat, että jaha, nyt se lopettaa, että lähdetään äkkiä pois. Milloin pidätte MPS-vetäjien yhteisen liven täällä? Hei, siinäkin on tietty idea. Voidaan me tietty semmoinen tehdä Marvel Podcast Suomen puolellakin, mutta olen miettinyt myös täällä, että niin voitaisiin tehdä joskus, puhua tällä kanavalla Marvel-leffoista vaikka tehdä, tai miksi sarjakuvistakin, mutta Leffahullu-kanava, niin Marvel-leffoista esimerkiksi juttua, ja koska me tehdään, niin siihen en osaa vastata. Ja onko se sitten
kiva, jos kaikki on erikseen ruutuina tuossa noin, vai pitäisikö olla ihan livenä, pitäisikö meidän nähdä livenä, jotta me saataisiin tehty tämmöinen YouTube-live. Että onko se sitten komikkonis. Ossi ei ole tulossa kyllä paikalle. Pitääkö meidän tehdä sitten Jennankaan kahdestaan? Tehdään Jennankaan liveä ja Panda pitää kameraa. Eikö Tampereella ollut sellainen? Mä kuvaan. Niin, no Tampereella oli tietty semmoinen, että oltiin niinku livenä, mutta se ei ollut sit niinku YouTube-live, eikä se ollut tällä kanavalla. Jos täällä tarkoittaa sitä, paitsi jos tarkoittaa YouTubea, niin silti se ei ollut YouTube-live, se oli live. Se oli hyvä. Livenä oli juttelu. Se oli mahtavaa. Ja kuten sanottu, niin katsotaan. Tuossa on ainakin neuvoteltu, tai alustavat neuvottelut käyty ja jatkoneuvotteluja siitä, että jos heinäkuun lopussa olisi täällä Turun suunnalla yksi semmoinen tapahtuma, missä sitten Marvel Podcast Suomi kenties olisi myös paikan päällä, mutta tästä ei ole vielä tarkempaa infoa kertoa tässä kohtaa, kun se ei ole täysin varmistunut vielä. Joo, kyllä. Ei, että kyllä alkaa nyt vähän siihen malliin, että täytyy varmaan mennä nukkumaan. Onko siellä kuvaustelineet vai tarvitsetteko kuvaajan? Ei mitään telineitä kyllä. Että siis ainut mikä on, niin on mun hieno tää pikku podi, mutta tää nyt ei hirveän pitkään niin kanna, että voi olla, että me tarvitaan meidän ammattikuvaaja sinne paikan päälle. Mutta tosiaan pitää aamulla herätä sinne Sällin futispeleihin, niin pitäisi ehtiä vähän nukkumaankin, niin ehkä pitää tällä kertaa ruveta lopettelemaan tähän. Plus mulle tulee oikeasti tarve päästä sinne vessaan, joten hei, kiitos oikein paljon, että tulitte mukaan tänne juttelemaan vuoden 85 leffoista, muistakin leffoista, kaikennäköistä muuta jutustelua kiitos oikein paljon. Kiitos kaikille, jotka olette tilanneet kanavan. Erityiskiitos jäsenille, jotka olette jäseniä, tuette sitä kautta. Samoin kaikille, jotka antaa tukensa supertykkäysten, superkommenttien tai minkä tahansa muodossa. Niin kiitos oikein paljon, olette mahtavia. Aina mukava jutella toisten leffafanien kanssa. Kiitos Kikke, kiitos Panda, hyvää yötä, höitä Vanda, Hynde, höitä, Maisa, höitä, kaikki muutkin höitä. Ei muuta, seuraava liveen katsotaan, jos saataisiin semmoinen ehkä toukokuussa aikaiseksi, en lupaa mitään. Moi. Moi.